Ja hyvä yleisö, viihtyisää keskiviikkoja alkua. Ja tervetuloa Mansikkaan mahtavaan koripallon pyöntöön. Ja ilokseni voi todeta, että hallinnoista on liki pitkään täysi. Ja sehän antaa mahtavat eturuuat illan koripallon liikan korisikan otteluun, josta kotijoukkue kouluun. Vastustajaksi paikallisotteluun juoksee KTP Basket Kotkasta. Ja vielä joku KTP lähtee haastamaan kouluja seuraavan koko kanolle. Numero 4, Joonas Lehtoranka. Numero 5, Mikael Aalto. Numero 6, Markus Molenius. Numero 8, joukkueensa kapteeni Michael Down. Numero 10, Niki Kuusisto. Numero 13, Samuel. Numero 22, Vili Nyman. Numero 24, Darren Duncan. Ja numero 44, Alexander Herrera. Päävalmentaja Anton Mireltoi, valkatunaan Sauli Lanki ja huoltajana Heimo Heimo. Oikein hyvää keskiviikkoiltaa ja tervetuloa Mansikkaahan urheiluhallin tunnelmiin. Tänään Korisliiga-ottelu Kouvot vastaan KTP eli Kymenlaakson derby numero 4.
Minä olen Simo Pyöriä ja kommentaattorina tänään Roope Mäkelä. Tervetuloa, Roope. Kiitos. Tänään pelataan, molemmat joukkueet pelaa isoista asioista. Kouvoilla on vielä saumat päästä runkosarjan kakkostilalle, joka mahdollisessa välierävaiheessa voisi hyvinkin kasvattaa ensinnäkin seuran taloutta ja vielä tärkeämmin urheilullisella puolella voisi näkyä, sillä siellä on kolmossijasta kamppailemassa Kouvot ja Karhu ja molemmat kovia kotijoukkueita. KTP:llä puolestaan panokset pudotuspelien osalta siten, että joukkue on tasapisteissä BC Nokian kanssa 26 pisteellä, molemmilla kaksi peliä vielä jäljellä ja playoff-runihan alkoi jo kuuta, kun kauden toinen Kymenlaakson derby pelattiin ja KTP pesi Kouvot silloin kotonaan. Roope Mäkelä, minkälaisia odotuksia on illan ottelulle? No, tämähän on huikea paikallispeli, että niin kuin täällä näkyy, niin tämä on loppuun myyty. Että kyllähän tälle matsille, paikallismatsille on tilaus ja varmaan nähdään aika rento KTP kuitenkin. Että se isoin puristus meni ehkä siihen, kun sarjapaikka säilyi viime kierroksella. Että nyt on niin kuin enää voitettavaa tämä playoff-paikka. Että on ihan varma, että tästä nyt ei ainakaan Kouvot kävele ihan helppoon voittoon. Molemmat joukkueethan ovat viime aikoina pelanneet kuntopuntarin mukaan hyvin. Viiden ottelun otannalla molemmilla on 4 voittoa ja 1 tappio. Ja 10 ottelun juoksussa Kouvoilla 7 voittoa, 3 tappiota. KTP:llä 6 voittoa ja 4 tappiota. Koti- ja vieraspelisaldojen osalta Kouvot on ollut sarjan parhaita kotijoukkueita Kataja ja Karhun kanssa. Kouvoilla 13 voittoa ja 4 tappiota. KTP puolestaan vieraissa ei ole oikein onnistunut. Siellä on vain 4 voittoa tullut. Eli Bisonsista, Cobrista ja Seagullsista 2 kertaa. 3 derbyä on siis pelattu tällä kaudella. Ensimmäinen meni marraskuussa Karhuvuoressa KTP Kouvot 67-89. Toinen siis vuoden taitteessa kotijoukkue KTP:lle 89-78. Ja viimeisin helmikuussa täällä Manskarilla Kouvojen nimi 92-75. Pikkuhiljaa meillä alkaa olla kaikki valmiina matsiin ja valmistaudutaan ylösheittoon. Ylösheitossa vastakkain Devon Giles ja Thomas Gibson. Joukkueiden kokoonpanot saadaan kohta täältä esiin, kunhan meillä ATK sen sallii. Siellä on yllätys KTP:n aloituksessa, on Molenius Herreran tilalla. Parethan on tänään pois, mutta tämä on kyllä todellinen yllätysveto, että... En tiedä mitä haetaan, ehkä vähän liikkuvuutta kuitenkin enemmän. Viimeksi Karhua vastaahan juurikin herrat Molenius Kuusisto ja kukahan siellä muu oli yllättäjä. No, Lehtoranta oli lopussa kova, eikä niinkään oltu jenkkien varassa. Silloin muun muassa Sefton Barrett oli mukana kokoonpanossa, mutta ei juurikaan loistanut enää toisella puoliskolla. Juuri Molenius ottaa nyt 3 pisteen heittoa, Ville Kauniston naamaa vastaan ja upottaakin sen pussiin. Joo, KTP:llä on varmaan aika huonoja kokemuksia, että 2 pitkän pelaamiset. Siinä ei montaa voittoa kuitenkaan tullut, kun Herrera ja Giles oli yhdessä aloittavana pelaajana, että varmaan haetaan vähän muutosta. Ja kun Molenjuksella on hyvä peli vielä alla. Shiloh pelaa korin alle, jossa Ville Kaunistolla on helppo työ nostaa 2 pistettä kuppiin. Devon Giles ja Thomas Gibson vastakkain. Pallo kiertoi Duncanin kautta LaMarcus Reedille. Reed vastaan Gonçalves. Siinä screeni hyödynnetään, mutta pallo karkaa. Gonçalves toiseen päähän, helppo layup ja Kouvot 1 pisteen johtoon. Toiseen suuntaan LaMarcus Reed. Gonçalves häntä pakittamassa. Gilesin kautta pallo kiertoo ja takaisin Reedille. Duncan pyytää palloa sisään, sitä ei anneta, koska Hirvonen estelee. Ja kova ajokoria kohti Reediltä, mutta se päättyy rajan yli ja Kouvo käsi. Todella seisova on KTP:n hyökkäystä. 1 pomputtaa ja 4 katsoo, että 2 erittäin huonoa hyökkäystä. Ville Kaunisto pelaa sisään, jonne leikkaa Kyle Shiloh. Shiloh vastaa LaMarcus Reed. Ensimmäisestä KTP selviää, hyökkäyspäin levypallo kuitenkin Shilohin käsiin. Tuomas Hirvonen. Hirvonen ajaa koria kohti. Giles keskittyy pitämään Gibsonia leijappia. Hirvoselle se epäonnistuu. Ville Kaunisto kuitenkin lapioi karat sisään. Jankkari ja Hirvonen naamakkain. Kurinalle leikkaa Molenius, paikka ei kuitenkaan löydy. Pallo Gilesin käsiin. Giles pitkä kakkonen ilmaa ja pitkä kakkonen pussiin.
Giles on itse asiassa erittäin hyvä kaukoheittäjäkin. Vähän säästellen heittää, mutta erittäin hyvä heittäjä. Thomas Gibson korinalla Gilesia vastaan. Löytää tilalle ja Pille pallot tulee kuitenkin raudasta ulos. Ja Giles pyytää palloa sisään. Saakin sen naamakkaan Gibsonin kanssa. Paikkaa ei löydy, pallo Haan päälle, jolla selässä lukee hämäävästi Tamminen. Nyt Giles pitkää heittoa, pitkä kakkonen. Varpaat viivalla ja pallo kuppiin. Ei ole Gibson vielä uskonut, että ete on hyvä heittäjä. Ei pitäisi tulla mitenkään yllätyksenä kuitenkaan, jos Gilesin... Ei missään nimessä, että kausi on jo lopulla, että kyllä nyt pitäisi jo tietää, mitä kukakin tekee. Tuomas Hirvonen korjaa kohti palloa Gibsonille. Gibson vaikeassa asemassa, koittaa siinä kalastella virhettä Gilesille, sitä ei kuitenkaan vihelletä. Ja toiseen suuntaan mennään KTP 1 pisteen johdossa. Molenius ja 3 pisteen heitto. Tämä jää kuitenkin lyhyeksi levypallolla ensimmäisenä Tuomas Hirvonen. Hirvonen rauhoittaa pallo Ville Kauniston käsiin. Kaunisto empii kolmosensa kanssa, kun Giles tulee tarjoamaan kättä. Pallo sisään, jossa Gibson ja Molenius vastakkain. Duncan tulee tuplaamaan. Ja askel rike tästä Gibsonille. Siinä oli ihan hyvä haku Kouvoilta, että Moleniuksen voima ei riitä Gibsonia vastaan, mutta Duncan kun tuli tuplaamaan, niin Gibsonin tekniikka loppui siihen. Aika ahkerastihan Gibsonia on ruvettu tuplaamaan alkukauden jälkeen, kun on huomattu, minkälainen jässikkä siellä oikein on painimassa. Okei. Okay. Hyvinkin samantyyppiset sentterit, tai osittain samantyyppiset sentterit KTP:llä vastassa, kun aikaisemmassa ottelussa oli muun muassa karhun Lance Williams. Gibsonin kättä vastaan jälleen Gilesin kolmonen, mutta tällä kertaa jää lyhyeksi. Levypallo KV käsiin. Gonçalves palloa sisään Gibsonille. Gibson lähtee poraamaan. Ja tästä tilanteesta ensimmäinen virhe. Ja ensimmäiset vaihdot. Siinä samalla Gibson penkin puolelle. Alexander Matsee hänen tilalleen. Ilari Seppälä ja Tuomas Hirvonen myös vaihtavat päittäin. Ja KUE:n päätyrajalla jatketaan. Ville Kaunisto 3 pisteen viivan takaa. Vieläkään ei ota heittoa. Nyt Kyle Shiloh. Seppälä vastaa Duncan. Duncan ei anna tilaa. Heittokello lähestyy nollaa. Seppälä ajaa koria kohti. Ottaa kontaktin. Leijappi epäonnistuu, levypallo Giles. Hyvän ratkaisun sai Seppälä vielä, hyökkäys on loputtu aikaiseksi, mutta ei mennyt koriin. Pallo sisään Gilesille, jolla nyt Matseen painikaverina ja seuraavana Haanpää. Tällä Marcus Reed, Ville Kaunisto ilmaan, heiton paikka ei vielä löydy, nyt Haanpää kolmonen tässä kuitenkin torjunta, joka esittää Kyle Shiloh. Ja Molenniuksen syötön torjuu puolestaan David Gonçalves ja lopun perin pallo KTP käsistä yli. Siinä oli jännä, miten saat 3 menetystä yhteen hyökkäykseen, mutta sekin onnistuu, mutta Kyllä vain. Kouvot jotenkin vähän aggressiivisemmin tällä hetkellä pallollista puolustaa. Nyt Ville Kaunisto 2 empimisen jälkeen päättää ottaa se 3 pisteen heiton. Se kantaa hedelmää. Ja päätyraja annettaessa Ilari Seppälän kädet väliin ja uusi sisäänheitto KTP:lle. Joonas Lehtoranta KTP:ltä sisään. On mielenkiintoinen koko kentän prässi nyt, mutta ei ollut KTP:llä. KTP:n yksi ongelma mielestäni on se, että LaMarcus Reed ottaa aivan liian vähän ratkaisuja. Hän on erittäin hyvä ja monipuolinen pelaaja, mutta usein heittomäärät on aika pieniä. Devon Gilesilta hyvät liikkeet korin alla. Heitto jättää kuitenkin toimimisen varaa toiseen suuntaan David Gonçalves, joka linkoo kolmosen ilmaa ja kolmosen pohjaan. David Gonçalves joukkueensa tarkin 3 pisteen heittäjä 41% tarkkuudella. Nyt on taas jo 5,5 minuuttia pelattu ja Reedia ei ole oikeasti huomannutkaan tuossa kentällä, että mitä nyt menetti just pallon. Kyle Shilohlta tässä tilanteessa hyvä puolustus. Ja Reed viitti löi penkin suuntaan. Ja tässä kohtaa penkillä reagoidaankin, Ponttis ottaa nimittäin aika lisän. Joo, kyllä Kouvot on ollut se aggressiivisempi joukkue, vaikka tässä mitään ihmeellisiä eroja on tullut suuntaan eikä toiseen ja vasta vähän niin kuin tunnustellaan, mutta kyllä he niin kuin paljon osallistuvampia ja aggressiivisempia tähän alkuun ovat olleet. Tänään meillä on Kymenlaakson derbyä parhaimmillaan, täällä on nimittäin tupa täynnä.
Ennakkoliput myytiin loppuun ja kello 5 maissa tiedotettiin, että ovelta myydään vain 30 lippua ja myös Kotkan suunnasta on tullut aikamoinen vihreä aalto tuohon toiseen päätyyn. Joo, varsinkin tuossa hyvin on porukkaa. Jos en ihan kauhean väärin muista, niin sellainen sopimus oli näillä Kymenlaakson joukkueilla, että ennakkoon ostetut liput Kotkasta, niin puolet siitä kilahtaa KTP:n kassaan, jolla siis jossain vaiheessa pientä, tai ei niin pientäkään probleemaa talouden kanssa ollut, vaan 60 tonnin alijäämä budjetissa, mutta puhutaan siitä Roope Mäkelän kanssa jossain vaiheessa, asiat näyttää nyt nimittäin kuulemma paremmalta. Sitä ennen pelataan vähän koripalloa ja aikalisän jälkeen lähdetään liikkeelle kotijoukkue Kouvojen 5 pisteen johdossa. Parhaiten pisteitä on tehnyt Ville Kaunisto, jolla on kasassa 7 paunaa. Kouvojen pallolla jatketaan. David Gonçalvesilla Marcus Reed naamakkain. Gonçalves korjaa kohti, mutta Reed ei anna tilaa ja ihan pohjaan saakka. Nyt Tuomas Hirvonen hyödyntää Gibsonin screeniä. Syötön paikkaa ei löydy. Pallo kaaren taakse Matsenille. Matsen korjaa kohti voimalla ja pakottaa siinä Samuel Haanpää rikkomaan. On kiva nähdä Matsenin monipuolista peliä, että pitkä nuori kaveri, joka on hyvä heitto, mutta että siinäkin huomasi, että ei ole pelkkää heittoa, vaan lähti ajamaan. Siinä on ulottuvuus, jota Matsenille ollaan saatu entistä enemmän kuluvan kauden aikana. Juurikin se korille ajo, jossain vaiheessa Matsen tyytyy enemmän kaukaa roiskimiseen, mutta nyt mies uskaltaa hyödyntää atleettisuutta ja ajaa koria kohti. Matsenista joku tovi takaperin olikin juttua Kouvolan Sanomissa, miten ruokailutottumuksia muuttamalla painoa on tiputettu 6 kiloa ja mies on nyt noin karvanalta 100 kilon kunnossa ja liike sitä myöten parantunut. Vapaa heitoissa vähän parantamisen varaa, ensimmäinen ohi, toinen tupaan, ero 6 pistettä. Kouvot jatkaa koko kentän prässillä ja siellä on nyt potkolais takamies kaksikko Lehtoranta paunsut, että hyvin saivat pallon kentälle. Giles viivan takaa ja Gibson ottaa tällä kertaa vähän lähempää heitopaikkaa ja aukeaa nyt pallossa Bounce. Bounce pelaa sisään Gilesille, Giles vielä yksi syöttö Lamarcus Reedille ja Reed pallon levy kautta tupaan. Giles pelaa erittäin hyvää peliä, että tehnyt itse 4 pinnaa ja hyviä syöttöjä, hyvin ollut levypalloissa mukana. Että. Nyt aukeaa tilaa David Gonçalvesille, mutta hyvin pelaa lopulla Lamarcus Reed. Ja ei anna helppoa leijappia. Bounce toiseen suuntaan kolmannen ilmaan. Takarauta kilahtaa levypallo Gibson. Gonçalves. Ja Larry Reed vastassa. Tilaa ei löydy. Matse pelaa sisään Gibsonille. Vähän vaikea asentoa, tulee pallo kaaren taakse Seppälälle. Seppälän ei menekään Seppälän kädestä, vaan Bouncein kädestä. Siellä pääsi Bounce vähän tökkäsemään. Kahdeksan sekuntia kellossa, Seppälä laittaa kolmosta ilmaa ja kolmosta pohjaan. Tämänkö takia Seppälä piti hommata tuolta Loimaalta? Se lienee osasyy sille. Joo, nämä on aika tutut korit. Hyvin on Seppälä Kouvojen rulettiin sopinut Loimaalta paluun jälkeen. Tietysti tuttu koutsi ja paljon etenkin kotimainen osasto täysin tuttuja. Nyt Lehtoranta korjaa kohti paikkaa ja aukeaa pallo kaaren taakse Reedille. Nyt Reed ottaa kolmoisen, pallo tulee kupista ulos, levypallo Matseen. Seppälä jälleen kolmonen ja taas kelpaa. Kouvat aika lailla niskan päällä ollut tämän aikalisän jälkeen. Ja joo, kyllä. Kouvojen peli on nyt vähän nopeampaa, vähän aggressiivisempaa kuin KTP. Se oli hieno kori, siinä käytettiin hyvin mismatchi hyväkseen, mutta joutui niinku 5-5 vastaan puurtamaan KTP jokainen piste. Kouvoilla on vähän tuollaista ilosta nopeita peliä tuossa, että KTPkin tarvisi tähän mukaan. Vähän mielikuvitusta ja monipuolisuutta. Gibson pelaa sisään Matsenille Reed tämän väärällä puolella ja joutuu siitä vähän ottamaan halausotetta ja siitä hänelle virhe. Ja nyt Kouvolta ensimmäistä kertaa tällä kaudella sisään Malik Story numero 34. Samalla tuli KTP:ltä Herrera. Herrera ensimmäisen kerran. Hän ei ole kans paljon pelituntumaa viime aikoina saanut. Hirvonen korja kohti. Pallo kauniisti ilmaan Lehtoranan estelystä huolimatta. Mutta ilmassa olohan ei riitä, kun se ei kuppiin asti mene. Bounce.
Herrera pyytäisi siellä palloa, mutta Gibson pitää hänet lukossa. Haan pää matseen laittaa ahtaalle. Reed vastaan Story. Story heiton paikkaa ei löydy. Ja sieltä Hirvonen nappaa itselleen virheen, kun Lehtoranta tämä hassuttaa. Se oli Kouvojen ensimmäinen virhe. KTP:llä joukkueen virheitä kasassa 3. Kovaan Lehtosen Jyren vaihtoruletti, että 8 kaveria aika hyvää tahtia pyöritetään kyllä. Kouvoilta tänään 2 vakikokoonpanon miestä pois. Arttu Saarijärvi, joka on noin 6,5 minuutin peliajalla tällä kaudella ollut. Ja sen lisäksi myös DJ Richardson uupuu kokoonpanosta. Hänen paikkansa otti siis juuri tällä kaudella debytoiva Malik Story. Nyt Gibsonilla ja Shilohilla ei ajatukset oikein kohtaa ja KTP-sivurajalla jatketaan. Haan pää huilille ja Molenius tilalle. Molenius pelasi erittäin hyvän, kun pääsi aloitukseen, niin muutaman minuutin pätkän tuohon alkuun. Kun KTP nyt tarvis Chaisin lisäksi muitakin onnistujia tähän mukaan. Pallo jää vähän Herreran käteen ja tämä jakaa sen Bouncelle. Bounce koria kohti Story. Hyvä puolustus. Heitto kuitenkin ilmaan, mutta ilman tulosta. Story. Pallo Shilohin käsiin. Gibson tekee screenin ja Shiloh sen hyödyntää. Hirvonen kaaren takaa. Molenjuksen käsi vähän sen verran edessä, että helppoa heittoa ei saa, mutta nyt pallo päättyy kuppiin kuitenkin. Onko Kyle Shilohin käden kautta? Tätä heittoa ei vissiin voi harjoitella kovin paljon. Voi. Se voi olla juu haastava. Pounce toisessa suunnassa. Molenius koittaa löytää tilaa sisältä, mutta sitä ei Gibson anna. Nyt Lehtoranta hyödyntää Herreran screeniä. Floatteri ilmaan. Tämä helana ohjaa Kouvoa ja päätyy raja. Siellä on nyt hyvin harminen tilanne. KTPn pelaajat tuo syyttelevät toisiaan. Totuus on se, että kukaan ei liikkunut tuossa hyökkäyksessä. Lopputulos ei voi olla mitään muuta kuin toi. 2 viimeistä palloa hallintaa. Ensimmäisenä Kouvot, missä Shiloh käyttää kelloa. Kaunisto tulee tekemään screeniä. Paikka ei löydy, kun Molenius tulee hyvin sieltä apu puolustamaan. Yksi virhe on annettavana. Se tietysti Markus Moleniukselle. Se on hänen ensimmäisen virheensä. Siinä vaan sellainen harmi, että nyt se heittokello meni 14 sekuntia ja tämä on viimeinen pallon hallinta. Joo, ja oliko 4. joukkueen virhe ilmeisesti oli. 4. joukkueen virhe, kyllä. Nyt ei enää sitä virhettä saa ottaa. Riston saa ottaa. Reed, 3.5 takapallo ilmaan, mutta takarautaan. Ensimmäinen kymppi takana kotijoukkueen johdossa mennään 21-11. KTP:llä vähän vielä käsijarru päällä. Kyllä joo, vähän on hyökkäyksen liikkuminen aika olematonta, että pallo on yhdellä ja sitten ei oikein keksitä mitä tehdään ja tullaan tekemään pallollisen screenin ja muut seisoo. Eihän se toki nyt joka hyökkäyksessä näin ollut, mutta että vähän semmoinen kuva tosta jäi, että aika puurtamista on ja niin kuin, kyllähän tietysti 11 pistettäkin sen jo kertoo. Devon Childsilta hyvä osallistuminen. Kuka nousee Kouvoista esiin? No Kouvoillahan tietysti, no Seppälä veti siihen sellaisen 2-3 nopeasti, jossa tämä niinku ero oikeasti tuli ja Kaunisto pelasi hyvin. Kaikki pelasi ihan hyvin. Ehkä Gibson ei oikein päässyt tuohon nyt mukaan, että mutta kaikkihan nyt ei aina voi onnistua, mutta aika ehjä 10-minuuttinen Kouvoilta kuitenkin, mutta näissä paikallispeleissä nyt on huomattu, että 10% ei ole mitään vielä, mutta pitäisi tietysti KTPkin saada peli rullaamaan. Kyllä vain. Samaan aikaan pelataan korisliigaa 3 muulla paikkakunnalla. Helsingissä Seagulls vastaa Kobrat tilanteessa 25-18. Keski-Suomen tai Hämeen derbyä BC Nokia ja Tampereen Pyrintö vähämaalisessa pelissä 10-15 siellä tilanne Pyrinnön hyväksi. Kauhajoella kovassa vireessä oleva Salon Vilpas tällä hetkellä niukassa vierasjohdossa 16-21. Joukkueiden viimeiset otteluthan ovat lauantaina. KTP kohtaa vieraissa Tampereen Pyrinnön ja Kouvot niin ikään vieraissa Salon Vilppaan. Kohta lähdetään toiselle kympille.
KTP:ltä sisään Molenius, Duncan, Giles, Reed ja Lehtoranta, Kouolta Hirvonen, Shiloh, Gibson, Kaunisto ja Gonçalves. KTP-pallohallinnalla aloitetaan. Pelataan Reedille, ei tää olikin eri optio nyt sitten, katoin, että Reedille pelataan heittopaikkaa tuolta laidasta. Duncan ei löydä tilaa ajolle, siinä on Thomas Gibson esissä, syöttöä sisään Gilesille, Giles katselee Reedin suuntaan, mutta hyvin David Gonçalves ottaa sen suunnan pois, Darren Duncan ei ota kukaan, kolmonen ilmaa ja kolmonen pohjaa. Se kävi niin, että se oli vaihdettu pelaaja Gibsonille ja jäi Duncan, mutta hän lähti valumaan tuonne korin alle ja Duncan on erittäin hyvä paikaltaan kolmen pinnan heittäjä, voisi vähän heittää ehkä enemmänkin. Kova on puolustus Devon Charlesilta, mutta silti saa Gibson heiton ilmaa ja päädytään kiistaan tässä tilanteessa. Gibson protestoi ja haluaa tilanteesta virheen, sitä ei kuitenkaan anneta. Siinä on kunnon isojen miesten painia, että sitten pitäisi tuomarin vaan antaa painia, sitten on kiva katsoa toki niin kuin sääntöön sallimissa rajoissa, mutta tuosta ei nyt ihan pienistä kannata olla. Kyllä vain. Kuulisiko paikallispelissä olla vähän löysemmät säännöt? No ei tietenkään. Ei tietenkään, koriksessa on säännöt, mutta totuushan on se, että kukaan ei jaksa katsoa semmoista korispeliä, jossa 5 minuutin jälkeen aletaan joukkueen virheitä heittelemään ja kävellään päästä päähän. Että toki tuomari sen takia sääntöä voi muuttaa, mutta tämä on kuitenkin kontaktilaji, että aika kovaa pitäisi saada pelata. Kyllä vain. Äskeisestä tilanteesta Markus Moleniukselle virhe ja Ville Kaunisto vapaaheitto viivalle. Ensimmäinen pieleen. Jälkimmäinen tupaan, ero 8 pistettä. Ja Tuomas Hirvonen nappaa siinä pallottomassa tilanteessa itselleen toisen henkilökohtaisen virheen. 2 virhettä myös Markus Moleniuksella. Syöttö löytää, kun löytääkin Lehtorannan pallo Moleniuksen käsiin. Tämä päätyy hitaaseen ratkaisuun. Siinä oli 2-1 tai 3-1 hyökkäys, että Moleniuksen kyllä niin kuin pitäisi uskaltaa tuossa niin kuin rankaista. Siinä oli hienosti purettu prässi ja saatiin ylivoimatilanne, niin se kuoli Moleniuksen käteen toi homma. Sen jälkeen olikin Duncanilla ja Moleniuksella pieni juttu, tuokio. Duncan sisäheittoon. Heitto kello 11, pallo Moleniuksen käsiin, nyt pallo ilmaan ja pallo pohjaa, se on 3 pistettä. Siinä niin sanotusti hutin sai uusia. Joo, ei mitään. Molensa hoiti hommat ihan hyvin. Hän hoiti 3 pistettä tuosta hyökkäyksestä. Molensa on pitkä kaveri, jolla on hyvä kaukoheitto. Hän on monipuolinen pelaaja. Tuomas Hirvonen viljelee myös 3 pisteen heittoa. Sekin hyvä. Tänään on jonkunlainen kolmosfestari meneillä. Joo, hyvä tasoista heittopeliä. Tää nyt en näe tästä prosenttia. Kouvolla on varmasti 53 pinnan heittoprosenttia. Toisessa päässä pelataan vähän lähemmäs. Giles ei kuitenkaan löydä paikkaa. Pallo kaaren taakse Reedille. Jälleen Giles korin alla haluaa kääntyä Gibsonia vastaan. Heitto takarautaa ja siitä Gibsonin käsi. Se oli Gilesin oma hyvä heitto, et ei siinä mitään. Gibson pelaa sisään Ville Kaunistolle. Kaunisto koittaa kalastella Gilesia. Virhettä ei vihelletään, mutta pallo sisään. No. Vähän siihen malliin katto Sarosta, että oho, nyt oli kyllä aivan selvä väärä screen. Markus Molenius ja 3. henkilökohtainen virhe. Harmi, että ei ole hidastusta, satoi just näkemään, niin... Tilanteessa David Gonçalves ottaa kontaktia Moleniukseen ja tässä Molenius penkin puolelle. Joo, se oli Moleniuksen 3. virhe sieltä, Aalto pääsi nyt ensimmäistä kertaa kentälle. Numerolla 5 Mikael Aalto Kouvolta sisään, 7 Ilari Seppälä ja 24 Alexander Matsen kentälle myös 13. Senille tämä ottaa 3. Ja 3. hyvä. Metrin verran kaaren takaa ja Giles vähän laiskasti nostaa kättää ja tämä Matsenilla tippuu ja kovat on väännöt Matsenin ja Gilesin välillä. Matsen on alkaa olla valmis NBA-hinkin, heittää jo NBA-3. Tässä tilanteessa Kyle Shiloh kuitenkin nappaa virheä, kun meikäläinen katselee Gilesin ja Matsenin suuntaan ja jatketaan KTP-sivurajalla. Duncan pyytää palloa haan päältä, saakin sen hyödyntää Gilesin screenin, tulee kuitenkin Matsen vastaan kaatuva heitto, Duncanin 2. hyvä.
Dankkanen on erittäin hyvä heitto, erittäin hyvä hyppyheitto, että hän voisi ottaa noita ratkaisua paljon enemmän. Hän saisi ton heiton lähtemään joka kerta. Seppälä hyödyntää Matsen screen ja laittaa pallon kiertoon. Nyt Chilo pallossa. Matsen vastaan Giles. Korjaa kohti. Leijappi kuitenkin pitkänä. Se päätyy Mikael Aallon käsiin ja nyt tulee sitten Mikael Aallolle pieni töppäys aivoissa ja askel rike. Siinä näki, kuinka tietokone raksutti, mutta syöttösuunta ei ihan heti ollutkaan siellä ja sitten tuli se ylimääräinen. Joo, hän ensin katsoi, että se olisi vapaa kaveri ja sitten katteli muualle ja otti pallon käteen, ei ollutkaan enää vapaana ja se oli siinä. Mutta sitten Matsenin ajoista piti sanoa, että kyllä oli hieno ajo, toi edellinen ajo, vaikka nyt sattui menemäänkin ohi, niin todella urheilullinen suoritus. Kuujen päätrojalla jatketaan pallo Seppälälle. Ville Kaunisto, kaatuma kakkonen. Pitkänä levypallo Duncan. Jadon Giles vastaan Alexander Matsen. Gilesilta hyvät liikkeet. Postissa sai pallo kuppiin. Ja vapaa heitto kaupan päälle. Ei siinä ei vaan niinku Matsenin voimat ei riitä tuohon. Giles saa niin läheltä korja ton aseman, että hän tekee tuosta kyllä korin. Tai jos ei nyt korin, saa aina hyvän heiton aikaiseksi. Hän on niin erittäin hyvä. Väitän, että tämän sarjan ihan parhaita pitkiä pelaajia. Todella taitava. 3 pisteen hyökkäys valmis. Ero kaventuu 8 pisteeseen. Äsken kentälle tullut Miki Kuusisto puolustaa Ilari Seppälää. Pallo Matsenin käsiin. Tämä ottaa 3. Eturauta. Levypallo Ville Kauniston käpälän kautta päädystä yli. Joo, KTP tuli kuin varkain tähän peliin uudestaan mukaan, että yllättävän usein KTP:llä, kun Miki Kuusisto tulee kentälle, niin alkaa jotenkin mennä hyvin, vaikka Miki nyt ei hyökkäyspäässä niin kauheasti tee asioita eikä hänelle pelata, mutta hän on loistava puolustaja ja yleensä parhaita takamiehiä pysäyttää erittäin hyvin. Aalto ottaa pitkän 2. Hyökkäyspäin levypallo Giles. Giles pelaa palloa Duncanille. Tämä jota heittoa pomputtelee Matseen ja suuntaan ja toiseen, mutta Matseen pysyy kuitenkin asemassa. Duncan korja kohti taakse Gilesin pitkä 2. Tämä hyvä. Jos haluaa näyttöjä Miki Kuusiston puolustuspelaamisesta, niin viimeisin ottelu KTP Karhu. Kannattaa kysellä Bojan Sarsevićiltä, minkälaista sitä on Kuusistoa vastaan pelata. Nyt Kuusisto jää kuitenkin Matsen screeniin. Matsen rullaa koria kohti ja lyö lopulta palloa alaspäin. Joo, Miki oli ihan hyvin siinä mukana, mutta syöttö tuli niin ylös, että ei millään. Oli hieno syöttö ja hieno kori. Nyt on Matsenin ja Chaisilla hyvää painia tuolla. Kyllä. Aalto palloa Kuusistolle. Kuusisto vastaa Shiloh. Syötön paikka ei oikein meinaa löytyä. Nyt löytyy Devon Giles. Child vastaa Matseen, pallo Haan päälle, heittokello aivan nollia kohti, Haan pää ehtii ottaa pitkän 2. ja naulaa sen. Oliko Haan pään ensimmäinen heittoyritys tässä pelissä? Eikä ole paljon käynyt vaihdossa, vähän on säästellyt. Hyvää, kannattaa odottaa. Ville Kaunistolle no look pass Kyle Shilolta, Kaunisto viimeistelee ja matkaa vielä vapaa heittoviivalle. Tilanteesta virhe Mikael Aallolle. Kyllä toki hienoja suorituksia näkyy, että siinä oli kyllä Sailolta loistava syöttö. Molemmilta palkinnoksi pääsi vaihtua. Kyllä. Kouvolta sisään Tuomas Hirvonen, KTP:ltä Lehtoranta ja Reed. Ville Kaunistolla jo 12 pistettä ennen tätä vapaa heittoa kasassa. Kyllä tässä alkupelissä on näkynyt jo taas toi Kauniston monipuolisuus, että hän osaa vähän kaikkea. Hän osaa heittää ja hän on kova levypallopelaaja, hyvät ajot ja kyllä niin kuin aivan loistava pelaaja. Nyt otetaan Kaunistokin huilille, hänen tilalleen Thomas Gibson painimaan Gilesin kanssa. Haan pää, 3 metrin viivan takaa lähellä käy, ei riitä levypallo Gibson. Seppälä passaa Gibsonille, pallo kiertoon Hirvoselle, kiertää Lehtorannan. Matsee pelaa kulmaan Seppälälle, Seppälä lähtee ajamaan, hyvin tulee Reed kuitenkin apupuolustukseen. Pallo meinaa karata Konsalvesilta, Konsalves pääsee pitkään 2. ja pitkä 2. sisään. Kova on Kouvolan kaukoheittoprosentti, siellä tulee koko ajan uutta kaveria ja vetää kaukoheitot sisään. David Konsalves joukkueensa tarkii juurikin 2 pisteen heitoissa. Suurin osa niistä tulee tietysti miehen
kovista ajoista koria kohti. Ja nyt Devon Childsilta karkaa pallo kädestä Alexander Matsenin häntä prässätessä. Päätyvä ja kouot. Childs joutuu aika koville. Hänellä on korkeat minuutit ja Herrera ei ole nyt juurikaan kentälle päässyt. Että toivottavasti ei ala jalka painaa. Tuomas Hirvonen vetää pikkuisen crossoveriin ja siitä vapaa baanakoria kohti ja mies ajaa päätyyn saakka. KTP aika lisä. Nyt se taas venähti, kun ensin KTP pääsi hyvin mukaan, mutta ei sitä eroa vieläkään ole 13 pistettä enempää. Se ei kauhean paljon koripalloottelun ensimmäisellä puoliskolla vielä mitään ole, mutta millä Kouot sen eron nyt repäisi takaisin tuohon? No Kouot ehkä puolustaa tällä hetkellä kuitenkin pikkasen paremmin ja pääsee tosi ainakin puolinopeisiin ja tietysti Kouot tosiaan tuossa noin heittoprosentit on. Kouot on 8-3-6 sisällä, niin toihan on aika loistavaa, että kyllä tietysti heittotarkkuus on ollut mutta kyllä parempi, mutta ehkä se heittotarkkuuskin tulee siitä, että heittopaikat on ehkä vähän vapaampia, mutta en tiedä, kun KTP on tässä niin kuin roikkunut ja oli tosiaan äsken kuudessa pinnassa, että mutta tämä on tietysti niin kuin hyvin tärkeä KTP kannalta tämä loppujakso, että on niin kuin tosi iso ero, meetkö 5 vai 15 pinnan tappioasemassa puoliajalle. Vielä tässä saadaan toista kymppiä, 4:12 vääntää. Kouot jo parketilla seuraavalla kosteella. Seppälä, Hirvonen, Matsen, Gonzalez, Gibson. Vierailijalta parketille saapuu Herrera, LaMarcus Reed, Lehtoranta, Duncan ja Haanpää. Sain sille vähän huilia ja nyt tarvitsisi saada Herrera käyntiin. Kyllä se on mielenkiintoista nähdä. Nyt pitää niin kuin Reedin ja Duncanin ottaa paljon vastuuta tuolla hyökkäyspäässä. Et nyt tämä on kyllä niin kuin Chicesin kautta mennyt paljolti nyt tähän mennessä. Lehtoranta ja Korvonen ilmaan. Eturauta kuitenkin kilahtaa. Levypallo päättyy Reedin käsiin. Duncan hyödyntää Herrera screeniä. Ja hyvällä liikkuvuudella laittaa Gibsonilta nilkkoja solmuun. Tällä kertaa hypäri kuitenkin raudoista ulos ja Kouvo käsiin. Seppälä ei ota kolmosta, jättää pallon Gibsonille, Gonzalezille. Konsvina heittopaikka, silti katsottiin vielä tonne sisään, että vähän on niin kuin KTPn puolustus löysempi kuin Kouvoja ja tulee noita vähän helpompia paikkoja Kouvoille. Hienosti Kouvojen pallo pyörii kyllä. Joonas Lehtoranta, toinen nelonen Hirvonen häntä puolustamassa. Pallo sisään Herreralle, 5 sekuntia heittokellossa. Ei oikein hyökkäys taas liiku minnekään. Oman paikan tekee itselleen Lehtoranta Herrera screenin kautta. Matsen tippaa levypalloon Hirvosen käsi. Harmittavasti Lehtoranta on mennyt pari ohi. Hän on hyvä heittää. Hän on muutenkin erittäin hyvä. Että hän on todella monipuolinen. Tästä tilanteesta tuomitaan väärä screeni Alexander Matsenille. Se on hänen toinen henkilökohtainen virheensä. KTPltä sisään Bounce penkille Duncan. Haan päättyä palloa ylös. Palloa kulmaan Lehtorannalle, tämä kiertoo Bouncelle. Sisällä Herreralle. Herrera vastaa Matsen. Tästä tuomitaan blocking foul. Menikö oikein? No. Mä olen KTP-fani, mutta kyllähän toi nyt aika kyseenalainen vihellys oli. Et ei ihme, että yleisö tuli pieni reaktio tuossa. Kyllähän tuossa voisi sanoa, että oli eväät vähän loppu. Matsein kolmella virheellä penkin puolelle, hänen tilalleen Ville Kaunisto. Otteluhan tuomitsevat tänään Pekka Saros, Miltiadis, Jorni Idis ja Markku Karppinen. Muutenhan tässä on ollut hyvät tuomarit, eihän tässä ole tuomareita oikein huomannutkaan, ja silloin kun tuomareita ei huomaa, niin silloinhan ne on hyviä. Kyllä. Ja sen kerran kun moka tulee, niin täällä rupeaa... Totta kai. Valopäät naljailee selostavasti. Joo. Selostajakin, joka ei edes nähnyt tilannetta kunnolla, niin on niin tietävinä. Kyllä. Gibson ja Herrera vastakkain tästä Herreralle virhe, ja Gibson vapaa heitto viivalla. Kouvolta vaihtokentälle Shiloh. Mehulle Hirvonen.
KTP:llä 4 joukkueen virhettä, kuten myös Kouvoilla. Kouvoilla vaparit eivät viime aikoina oikein ole tippuneet, joukkueen muutenkaan viivalla loista. Jos kauhean paljon en huijaa, niin voin väittää, että Kouvojen vaparin tarkkuus on noin 73,2, joka on sarjan 8. paras. KTP puolestaan sarjan paras vapaaheitto viivalta 78,4% tarkkuudella. Siinä annospäivän nippelitietoja. Reed ja Gonçalves vastakkain, Herrera tekevää screeniä. Herrera pitkä kakkonen ilmaan, lyhyeksi jää hyökkäyspäin levypallo miehen omiin käsiin. Tilanne rauhoitetaan, Pouncin kautta pallo Haan päälle, Haan pää kolmonen ilmaan ja kolmonen pohjaan. Erittäin nätti on Samuel Haanpään heitto. Pitkä kaveri, joka osaa noin hyvin heittää, niin on vaikea puolustettava kyllä. Siinä toinen vastaava, Ville Kaunisto, vähäksi aikaa miehensä hukkasi ja katsoi muualle ja saman tien soi. Sitten mennäänkin vapaaheitto viivalle. Haan päälle tästä tilanteesta virhe. Se on hänen toinen henkilökohtainen virheensä. Malik Story jälleen KOLta parketille, Gonçalves huilille. Joo, näköjään en ole tuohon kuvojen vapaaheittotarkkuuteen kiinnittänytkään huomiota. No, joukko on niin, itse asiassa täysin niin hyviä heittää, että on aika yllättävä tieto. Että nämä on parempia heittämään kolmosia kuin vapari. No, sehän vaan tarkoittaa sitä, että heitellään mieluummin sen kauemman viivan takaa. No, leikki sikseen ja korista. Michael Pounce eteenpäin, Seppälä häntä puolustaa. Siinä vaihdetaan screenissä. Peräkkäin tekee paljon koreja, mutta... Herrera korin alla taistelee levypallosta, antaa pallon mennä yli päätyrajan, mutta siitä tuomitaan kuitenkin Kouvoille sisäheitto. Kohta pyörähtää viimeinen minuutti käyntiin. Ero 12 pistettä. Seppälä toiseen laitaan, jossa Shiloh 3 pisteen heitossa. Ja taas tippuu. Joo, ja se mikä on niin kuin silmiin pistävää, että niin, on, lähestulkoon kaikki, sanotaan Gibsonin lukun ottanut, kaikki pystyvät heittämään 3 pinnan heittoon. Se on vaikea puolustaa tuollaista joukkoa. Michael Pounce näyttää, että kyllä etelämmälläkin osataan tämä homma hoitaa ja laittaa kolmosen tupaan. Joo. Pouncen hienon heittopelin ansiosta KTP:llä varmistui sarjapaikka, tai osaksi sen ansiosta hän pelasi Lapualla aivan mahtavan pelin. Laittako 6-3 muistaakseni sisään? Yksin lapualainen juuri pallossa, kun Ilari Seppälä koittaa käyttää kelloa siten, että Kouvot saisi 2 palloa hallintaa KTP:n yhtä vastaan. Malik Storyn kolmonen jää lyhyeksi, levypallo Herreran käsi ja siitä Gibsonille levypallotilanteesta virhe. Se on Gibsonin ensimmäinen virhe. Pitkistä miehistä Alexander Matsen 3 virheessä, Kouvoista vierailijalta Markus Moleniuksella 3 virhettä kasassa. Joukkueen virhe täynnä, Herrera viivalla. Molemmat vaparit tupaan, ero 10 pisteeseen, 30 sekuntia kellossa. Nyt yrittää KTP vuorostaa pientä prässiä. Pallo Shailohin käsiin. Se prässi. No se oli aika pakittaa aika äkkiä. Joo, siinä on tietysti joukkueen virheet täyset, ehkä se ei ole kovin viisastakaan nyt. Shiloh kuluttaa kelloa rauhassa, Lehtoranta hänen kimpussaan, Gibson tekee screeniä, sen Shiloh hyödyntää. Apupuolustus Herrera, hyvää heiton paikkaa ei oikein löydy, ja mies ottaa siitä askel rikkeen, ja KTP:llä 9 sekuntia aikaa saada heitto aikaa. Bouncein kolmonen haastettuna ilmoille, raudasta pihalle, Storyn käsiin, ensimmäinen 20 minuuttia ohi. Ero 10 pisteessä KTP:n hyväksi. Roope Mäkelä, ensimmäinen 20 minuuttia. Mitä jää lapaseen?
pienessä Kouvojen hallinnassahan sitä koko ajan mentiin, mutta tota, kun ero on vaan 10 pinnaa, niin tämä ei päässyt niinku repeämään eikä ratkeamaan tämä peli missään nimessä. Toinen oli KTP. Saishan pelasi erittäin hyvän jakson, mutta oli vähän väsyneen olon, että KTP-kannalta on varmaan hyvä, että hän oli tuossa 4 viimeistä minuuttia huilissa, että hän pääsee niinku tuoreeltaan pelaamaan. Että ei tämä peli ole ratkennut. Ton verran Kouvot oli parempi, monipuolisempi, mutta tota, KTP:n hyökkäyspelikin alkoi tuossa ihan hyviäkin juttuja tulemaan. Ja eihän Kouvo ja heittopelihän ei näillä prosenteilla jatku loppuun saakka. Nyt siellä on 3/11/7 upotettuna. Joo, Kouvojen heittopeli oli ja siellä oli paljon onnistujia ja se oli erittäin hyvä. Että sitä on kyllä vaikea puolustaa, kun noin moni heittää hyvin. Että tota, numerothan ei koskaan valehtele. Tämän verran KTP oli parempi, mutta peli ei ole missään nimessä ratkennut. Jos numeroita pitäisi lähteä veikkailemaan, niin ensimmäisen kympin aikana KTP:lle 7 pallon menetystä ja toisella kympillä niitä ei tullut yhtään. Ja toinen kymppi mentiinkin tasapisteissä 25-25. Joo, siinä oli se Kouvojen pressin kanssa KTP:llä pieniä ongelmia ja muutenkin siinä oli vähän huolimaton. Ja palataan pieni tovi ennen toisen puoliskon alkua. Kouvola hiljenee hetkeksi, mutta kohta ralli jatkuu. Ja tällä taas koripallosta näkyvillaan aikaa 24 sekuntia. Hoitama on suoritus meille kaikille. Hän aloittaa korinalta. Ja sitten vapaaehto. Ja sitten puolesta kentästä ja aikaa. Eilipillä on 24 sekuntia. Ja otetaan eli sitten tuosta kulun näytetään laskemaan taaksepäin. Minä saimme sitten kun aloita. Nyt! Vahva koli! Vahva heito! Vielä on eri kaikuna. Vielä on aikaa. Ja sitten puolesta kentästä Haapuheitto. Vielä on aikaa sen verran, että kentää puolesta kentästä. Kello tikittää. Ja 24 sekuntia täyttyy, mutta tällä kertaa yritykset olivat ihan kohtuullisia. Heittäjänä heidän huikuri. Piikkinen. Thank you.
Thank you.
Mikäli Kouvolan naisjoukkue Kouvolan onnistuu Haalemaan Helsingissä voittamaan naisten ykkösdivisioonan neljännen välierän Helsingin Capitalsia vastaan. Anteeksi, nyt tekosin luennassa, että mikäli Kouvolan onnistuu huomenna Helsingissä voittamaan, niin naisten ykkösdivisioonan neljäs välierä Helsingin Capitalsia vastaan pelataan täällä Mantsarilla perjantaina. Jokerilla on 15, mutta tosin silloin hän on pitkä perjantai ja ottelun aloittamisaikana on pyhäpäivälle oikein sopiva. Ja nyt se Pasel Kristensin tanssijat katsovat erittäin vihaisesti tänne päin, jos ei homma nyt toimi. Onneksi minulla ei ole niin paljon paineita kuin meidän ammattitasolla soittomiehellä, mutta... No niin, ja tervetuloa vaan FanCity ja ISTVn katselijat takaisin tänne Mansikkahan urheiluhalliin, jossa Kouvolat ja KTP ovat ensimmäisen 20 minuuttia korista saaneet taakse. 46-36 tilanteessa mennään. Roope Mäkelä, mitä on coachit kopissa tauolla puhuneet? No, en tietysti tiedä, mutta luulisin, että KTP 46 pinna on ensinnäkin vastustajalle vähän liikaa, että varmaan puolustuspelin terävöittämistä ja sitten hyökkäyspelissä pallon liike oli välillä aika olematonta, oli siellä hyviäkin hyökkäyksiä, varsinkin silloin kun Zais oli kentällä. Luulisin, että Kouvolta Lehtosen Jyri on ihan tyytyväinen, että ehkä tällä niin Zaisin pitäminen oli kyllä todella vaikeeta ja molemmat joukkueethan on heittänyt hirveän hyvin, että varmaan puolustuksessa molemmat haluaisi vähän kolmosia pois, mutta eipä tossa nyt ihmeellisyyksiä enää, nämä on ammattipelaajia, kyllä ne tietää mitä pitää parantaa. Ja LaMarcus Reed pelaamalla haan päälle, Molenius ei ota kolkkia, lähtee ajamaan Saalyhen vastaan, hyvin tulee apupuolustus Gibsonilta, pallo kiertää jälleen, haan pää ajaa sisään. Se Reed kolmosessa ja kolmonen tupaan. Pitää sanoa, että jos tuli moitettu, että KTP ei pallo liiku, niin siinä liikkuu. Oli muutama heittopaikka, mutta laitettiin vielä paremmalle, että hieno jakson avaus. Ja nyt tulee lunta tupaan KTP:lle, kun Markus Molenius ja neljäs virhe. Joo, se taisi jäädä kyllä aika lyhyeksi tää. No ei ottanutkaan Miropilon vielä häntä pois. Gibson pallo Shailohille. Shailohon varpaat viivalla, pallo ilmaan, heitto pitkä. Levypallo Reed. Reed lähtee juoksemaan nopeaa. Vastassa Gonçalves. Leijappi jää kuitenkin lyhyeksi. Levypallo Gibson. Se oli kuitenkin hieno suoritus. KTPn kannalta mielestäni Reed voisi ottaa enemmän ratkaisua. Hän on hyvä monipuolinen ratkaisija. Shallow. Palloa Kaunistolle. Kaunisto pelaa sisään Gibsonille. Gibson ja Giles vastakkain. Hyvä puolustus Gilesilta. Levypallo lopulta Molenjuksen käsiin. Ja nyt siellä jää Giles pitelemään kurkkuaan puolustuspäähän. Saman aikaan Darren Duncan toisessa päässä. Duncan onnistuu ja peli vihelletään poikki siellä
Devon Childs tosiaan pitelee kaulastaan kiinni. Siellä on Gibsonilla ja Childsilla aika kova paini, mutta toisaiseksi Gibson ei ole kyllä pärjännyt. Että hän menee vähän tunkemiseksi, että Childs ei hypi noihin harhautuksiin. Että. Mutta aika kovaa pelaavat kaverukset. Myös silloin, kun matseen oli painimassa Childsia vastaan, niin meno oli kovaa. Mahdollisesti Jyri Lehtoselta ihan tietoinen valinta, että laitetaan Childs koville. Etenkin kun Herrera ei ole kauhean hyvin pelituntumassa. Joo, ja KTP selvästi haluaa laittaa molempia pitkiä samaan aikaan. Et silloin heistä tulee aika vielä seisovampia. Mutta nythän tämä on ollut KTP-kannalta tämä jakson alku aivan erilaista. Että on vauhtia ja vaarallisia tilanteita ihan eri tavalla. Bentille lähdetään haastamaan ja David Gonçalvesilla tilanteesta virhe. Kulmakolo, pitkä kakkonen se olisi ollut, sitä ei oteta. Devon Childsin toimesta pallo sisään Childsille. Childs haan päälle vielä takaisin Childsille. Childs kakkonen ilmaan, eturautaan levypallo Kaunisto. Toiseen suuntaan Hirvonen. Pallo Kauniston käpälään. Syötön paikka ei oikein löydy, Kaunisto lähtee kuljetukseen. Gibson pitkä kakkonen, se on vino. Levypallo jälleen Ville Kauniston käsiin. Kaunisto painii Moleniusta vastaan, tietää, että Moleniuksella on 4 virhettä ja ei oikein voi puolustaa. Ja Ville Kaunisto pussittaa siitä pisteet 15 ja 16. Kaunisto on ollut kyllä tämän pelin paras pelaaja tähän mennessä. Ei kauheasti heittoja, mutta prosentit on kunnossa. Molenius, pallo kiertoon Giles, kakkonen lyhyeksi, levypallo Shiloh. Ja tuleeko nyt LaMarcus Reedia tulee niin sanotusti kelloille? Siellä mies vähän shortseista pitelee, mutta käpöttelee kuitenkin hyökkäyspäähän. Joo, se näytti pahalta, että KTP on kuitenkin jo päret loukkaantuneena. Että ei kyllä nyt tarvitsisi enää loukkaantumisia. Molenius penkin puolelle ja nyt saman aikaan kentälle Giles ja Herrera. Katsotaan, miten KTP liike tilanteessa riittää. Hirvonen hyödyntää Gibsonin screeniä. Gibson rullaa koria kohti, mutta hyvin pysyy Giles mukana. Levypallo Childs, juurikin. Sinne Hirvonen ei itsekään oikein tiennyt, että pitäisikö syöttää vai heittää. Ja silloin jos ei niinku itseluottamus tuossa viimeistelyssä kunnossa, niin tuossa on niinku tulos. Sitä paikkaa, mitä odottiin, ei auennut. Joo, ei se tullutkaan. Se Hirvonen yleensä erittäin hyvä tuossa pallollisen screenin käytössä. Ja Darren Duncan tekee heiton paikan ja kakkonen tupaan ero 5 pisteessä. Shiloh näyttää peliä, häntä puolustamassa Reed, pallo Hirvoselle. Gibson, pallo kiertoo jälleen. Shiloh hyödyntää screenin, ottaa heiton, heittovino. 3 vihreää paittaa levypallosta. On hyvä heittopaikka on tähän alkuun, mutta aina ei mene. Hanpää pelaa palloa vielä Childsille. Childs korinalle Herreralle, nyt on flipperit menossa. Herrera, pallo levyn kautta sisään, Ville Kaunisto on voimaton. Nyt KTP on erittäin pitkä viisikko, että se on 2 pitkää laituria, korinalla Giles ja Herrera, että tämä on erittäin mielenkiintoinen, tämä ei ole kovin liikkuva viisikko, mutta erittäin iso. Ja harha syöttö tässä tilanteessa. Jyri Lehtonen tässä kohtaa rivit kasaan ja aika lisä, kun ero on kutistunut 3 pisteeseen. KTP:llä vahva runi, 2-9 mennyt 30. Joo, KTP on tullut pikkasen aggressiivisemmalla puolustuksella ja sitä kautta niin kuin saanut vähän helpompia hyökkäyksiä ja pallo on liikkunut aivan eri ilmeillä. Tietysti tässä nyt ei ole vasta muutama minuutti pelattu, mutta erittäin mielenkiintoista, että sieltä ei tullut bounceja tai Lehtorantaa kentälle, vaan sieltä tuli Herrera. Et nyt on kyllä KTP isolla viisikolla, että tietysti toisinpäin Kouvojen aseet olisi nyt nopeus, että et jos tämä menee nyt hitaaksi kävelyksi, niin se on ilman muuta KTP:n etu. Ja Darren Duncan on ottanut vähän roolia. Joo, niin kuin tuossa ekalla jaksolla sanoin, niin hän on niin taitava, että kyllä hän saa ton hyvän hyppyheiton. Voisi ottaa enemmänkin ja nyt on ottanut ja hänhän on tarkka siinä. Nyt on mielenkiintoista nähdä, mitä Lehtosen Jyri on keksinyt. Samaan aikaan muualla päin Suomea, Kauhajoella, Karhu vilpas tilanteessa 46-51.
Nokia ja Pyrintö tasapisteessä 39. Ja Helsingissä Seagulls johtaa Kobria 52-43. Myöskin ensimmäisellä jaksolla Kouvoilla oli paljon aika vapaita kolmen pinnan heittoa. Nyt ei ole oikeastaan ollut tähän ensimmäisen 4 minuuttiin yhtään. Kyllä vain. Darren Duncan. Palloa Haan päälle, Haan pää kolmosta ilmaa ja kolmosta pohjaa ja peli tasan. Se miellyttää KTP-katsomoa. Siellä on toinen pääty täynnä vihreää ja he ottavat nyt ilon irti. Gonsalves lähtee Reedia haastamaan. Reed kontakti ranteeseen ja siitä hänelle virhe. Joo, se on kumma, kun hyökkäys sujuu, niin yleensä puolustuskin vähän sitten tiivistyy. Et nyt on selvästi niin KTP:llä henki päällä ja Kouvoilla on taas tämmöinen vaihe, että vähän katellaan toisiaan, että te voisit sä tehdä jotain. Hirvonen korja kohti, hyvin tekee screeniä peintillä Gibson, mutta loistava torjunta Herreralta. Kolmonen ilmaan Shilohilta, levypallo lopulta päätyy, kun päätyykin Childsin käsiin. Ja no, niin kuin sanoin, niin siellä on nyt erittäin iso viisikko KTP:llä, että neljä isoa kaveria. Haanpää vaikka mielletään niin kuin heittäjäksi, laituri heittäjäksi, hän ainakin on parimetrinen kaveri. Että Jyri Liettunen koittaa herätellä joukkuettaan parketille Martsen ja Seppälä. Duncan pelaa pallon Childsille, saa sen uudestaan käsinsä. Duncan jättää Childsille. Vähän jälleen seisoo KTP hyökkäys. LaMarcus Reed koittaa saada liikettä kentälle. Gibson nousee vähän myöhässä torjuntaan ja pohjaan asti ajaa LaMarcus Reed. Sen teki Herrera hyvän screenin, teki vahingossa vai tota noin, niin tarkoituksella, mutta hyvin avaston. Ja Gonsalvesin kolmonen raudasta ulos, levypallo Shiloh. Kulmaan Seppälälle syöttö tulee kuitenkin jalkoihin ja suoraan heittoa ei saada. Haanpää tulee siinä puolustamaan. Shiloh etsii ajon paikkaa Matseen, heittokello nollissa. Matseen saa vielä kolmosen ajossa ilmaan ja laittaa kovan kolmosen pohjaan. Just olin sanomassa, että nyt ei Kouvoilla nyt heittopaikkoja tule niin helposti ja ei ainakaan ole tippunut, mutta no, se oli jäätävä kolmonen. Noita kun 10 yrittää treeneissä, niin välttämättä ihan jokainen menee. Jankkan ottaa jälleen itse heittoa. Levypallosta kova kamppailu siellä Matseni ja Herrera välillä. Tämä päätyy KTP:n päätyrajaksi. No. Tämä on erittäin hyvä tasoista peliä. Tässä on aika kova korikorista taistellaan. Ja tuolla on vähän vääntöä nyt. Isoja miehiä paljon kentällä. Ja Matsen lähtee tässä torjuntaan, mutta sen verran myöhässä tulee paikalle, että Matsenin virhe numero 4. Joo, se oli Kouvojen kannalta paha virhe, että nyt on mielenkiintoinen katsoa, ottaako Jyri heti pois vai uskaltaako peluttaa Matseni 4 vireillä näin aikaisin. Kouvojen penkiltähän löytyy vielä juuri ensi kaudestakin sopimuksen tehnyt Miikka Luosmaa, joka pelasi hyvän ottelun viime perjantaina Tampereen Pyrintöä vastaan. Lähinnä tuolla puolustussuunnassa oli konkari Damon, 2 kertaa vanhemman Damon Williamsin kimpussa. Optiota löytyy edelleen Kouvoiltakin. Paperit hyvät, KTP jälleen 1 pisteen johdossa. Seppälä pallo Matsenille ja kiertoo sitä kautta Shilohille. Duncan laittaa Seppälä ahtaalle, Gibson ja pallon riisto tulee siitä Duncanilta ja kyllä vain Seppälä. Joo, siinä ei Seppälä yrittänytkään. Hän menetti palloa ja tuskastui siihen, kun siis ei yrittänytkään palloa, vaan tuskastui siihen, että menetti sen ja se oli Seppälän ensimmäinen virhe, mutta EU:n kunniaksi ensin Duncan muutama kerran viivalla ja pallo KTP:lle. David Gonsalves käy vastaanottamassa ohjeita Jyri Lehtoselta. Taisi olla ensimmäinen epäonnistunut vapaaheitto KTP:ltä tuo. Joo, kyllä se oli. Jäätävällä prosentilla on muuten menty. Jälkimmäinen hyvä. Ero KTP:lle, KTP hyväksi 2 pistettä ja pallonhallinta vielä vihreä paitaisilla. Reed sisäheitossa. Haanpää tulee pyytämään palloa, saakin sen. Pallo takaisin Reedille. Reedillä oli siinä kolmosen paikka, mutta mies ei sitä ottanut. Hän pelaa sisään Childsille. Childs vastaan Shiloh vahvasti vastakkain.
Ja Shiloh jää lyhyeksi. Kyllä tällä hetkellä on varmaan miettimisen paikka Jyri Lehtosella, että mitä tekee, että hänen on nyt jo pienempi viisikko kuin kavereilla kentällä ja varmaan olisi aikamoinen paine ottaa matseen pois tuolta. En tiedä mitä tekee, odotteleeko, että KTP alkaa vaihtaa pitkiä kavereita pois ja sitten alkaa samaan aikaan. Herreran ei ainakaan pitäisi olla väsynyt, hän pelasi ensimmäiseen 20 minuuttiin vaan 6,5 minuuttia. Herrera on ihan vahvasti tullut sisään tälle toiselle puoliskolle, vaikkei välttämättä pistesarakkeessa sitä niinkään oli huomannut. Tai 2 pinnaa sieltä on tullut, mutta etenkin puolustuspäässä kovaa duunia. Joo, nyt ei Seppälä kyllä, ei taho saada millään dankkania vastaan palloa yli. Shiloh. Palloa vielä Gibsonille, Gibson pallon lasin kautta sisään. Shilohilla on tässä pelissä ollut useampia hienoja syöttöjä tuossa ajon loppuvaiheessa. Jankka. Palloa sisään Charlesille. Suuntaa ei oikein löydy. Nyt lähtee oma heitto, sen näkee kyllä. Pitkäksi menee. Korinilla vastakkain Herrera ja Madsen. Herreralle tästä tällä kertaa virhe. Madsenilla niitä siis 4 kasassa. Joo, Madsen pelasi sen oikeaoppisesti kyllä sulki hyvin. Herrera on ihan hyvä hyökkäyslevypallo pelaaja kyllä. Gonçalves pelaa sisään Gibsonille. KTP Fanelta hyvää ääntä lähtee. Kouvolan yleisö vielä vähän uinuu ja tässä tilanteessa pallo Seppälän kädestä yli. Siinä oli vähän samanlainen hyökkäys, mitä KTP esitti tänne päätyyn koko eka 20 minuuttia. Et yksi pomputti ja 4 seisoo ja lopputuloskin on aika sama. Et kyllä aika päälailleen mennyt nämä asetelmat nyt. Kyllä. LaMarcus Reed. Pallo sisään Charlesille. Reed uudestaan. Haan pää. Reed katsastaa heittoa, ei ota sitä Gibson, Giles pitkä heitto eturautaan levypallolla ensimmäisenä Duncan ja jälleen jää Seppälä kakkoseksi Duncania vastaan. Kenttää leveäksi pallo Reedille. Giles sisään Herreralle, Herrera vastaa Madsen. 4 virheellä Alexander Madsen. Erittäin hyvin haettu. Madsen ei uskaltanut ollenkaan puolustaa ja oikein varmisti ettei vaan tuu virhettä. KTP kannalta hieno pelin lukku. Ilari Seppälä toisessa suunnassa ohi Darren Duncanin ja onnistuneella leijapilla ero takaisin 2 pisteeseen. Mutta nyt kimpoaa Herreran sormen päästä pallo yli. Molemmat joukkueet ottavat vaihtoja. KTPltä sisään 4 Joonas Lehtoranta, Kouvolta Ville Kaunisto ja numero 12 Miikka Luosmaa. Joo, kattelinkin tuosta. Duncan oli aika väsyneen oloinen. Duncanilta kuitenkin vahva startti, 7 pistettä ainakin taululle ja muutenkin Seppälä mies kyykytti. Shiloh korinalle rullaavalle Luosmaalle ei aukea paikkaa, kun hyvin pysyy Giles hänen mukanaan. Jälleen 4 seisoo ja 1 pomputtaa. Shiloh askel rike. Joo, tällaisella pelillä harvoin koripallossa pärjää, että tietysti osa syy on KTP piristyneellä puolustuksella, että se pallo on vaan vaikeampi liikuttaa. Varmaan on mennyt pikkasen toi Lehtosen juuri ajatus, miten hän peluuttaakin tässä virhevaikeuksien kautta ja KTPn ison viisikon kautta vähän uusiksi. Nyt on KTPlle enää ei ole niin iso viisikko, että se lähti. Ja tässä korissalla Marcus Reed. Giles tosiaan huililla, hänen tilalleen tuli Markus Molenius. Kertauksena vielä hänelläkin siis 4 virhettä. Kai Shiloh palaa korinalle leikkaavalle Luosmaalle. Luosmaalla hyvät postiliikkeet, mutta puolustuslevypallossa hyvin tulee Alexander Herrera takaa ja ottaa pallon puhtaasti näppeihinsä. Lehtoranna 3 lyhyeksi. Levypallo Ville Kauniston käpälän kautta Kai Shilohille. Jälleen rullaa Luosmaa koria kohti ja tässä kohtaa olla Markus Reed. Ottaa rikkeen, mutta joukkueen virheet ovat täynnä ja Shiloh viivalle. David Gonçalves lähtee huilaamaan hänen tilalleen. Anteeksi, eipäs vielä lähdekään, heitellä ensin vapaa heitto ja sieltä on Shiloh lähdössä ilmeisesti.
haluat jatkaa jo tutuksi tullutta tarkkuutta vapaa heitto viivalta. Heittoja on nyt kasassa 10 ja niistä vain 5 sisään. Jälkimmäinen hyvä ja nyt se vaihto toteutuu eli Shiloh penkille ja Tuomas Hirvonen sisään. No nyt ottaa oikeastaan ensimmäisen kerran tällä jaksolla kouvat vähän tätä pressiäkin. Ja nyt se kuitenkin realisoituu virheenä. Joukkojen virhe täynnä ja ei muuta kuin viivalle. Joo, se realisoitu vielä kouvojen kannalta ihan väärän kaverin rikkomisen, että hampaa ei vapaaheittoja juuri ohi heittele. Taitaa olla 90% kaveri ainakin lähellä. Tämä on tutkivaa journalismia, jos tässä nopeasti tekisi, niin löytäisi Haanpään prosentit 87,1 ennen päivän ottelua. Korisliigan kuudenneksi tarkin vapaa heittäjä. Kovolta siis tänään sivussa jalkavaivaiset Arttu Saarijärvi ja DJ Richardson. KTP:ltä puolestaan Sefton Barrett. Tämä on kyllä ollut KTP:ltä todella hieno jakso, että 10% takaa täydellistä hallintaa, monipuolista hyökkäyspeliä, ennen kaikkea. Kaunis syöttö maan kautta Hirvoselta luosmaalle, mutta loistava torjunta jälleen Herreralta. Seppälä Hönkä puhaltaa kuitenkin vähän lisää liäkkiä KOE takkaa ja laittaa siitä päivän kolmannen 3 heittonsa sisään. Joo, pienestä on koripallo kiinni, että et oot jo melkein lähdössä hyökkäykseen, niin kaveri vetäsee kolmosen kuitenkin siihen. Nyt yritti Hampää selvästi hakea itselleen vapaaheittoja, vaan joukkojen vireet oli täysin. Lehtoranta ahtaalla. Seppälä nippussa. Lehtorannalta nilkat meinaa päättää alta. Pallo pysyy kuitenkin hallussa. Nyt Hanpää. Hanpää lähtee jälleen haastamaan Gonsalvesia. Leijäppi pitkäksi. Herreira taitaa tulla sinne vähän selkään Tuomas Hirvosta. Joo, se oli nyt toinen peräkkäin tuossa samasta paikasta. Että tietysti nyt oli vähän pienempi kaveri siinä, että viimeksi tuon matseen. Mutta Herreira menee kyllä erittäin, se on hänen hommansa, että hän menee hyvin aktiivisesti tuonne hyökkäyslevyyteen. Noi on vähän kyseenalaisia sinänsä, että noin pieni kaveri siinä edessä, että kyseenalaisia vihellyksiä. Hirvonen vapaa heitto viivalle, KTP:ltä sisään Giles ja Duncan. Peli kellossa 20 sekuntia tätä 30. Hirvosella mahdollisuus vetää peli tasoihin. Molemmat sisään ja 61 tasan. Pressi jatkuu. Nyt ei tullut sitä tuplausta, joka on tullut oikeastaan tuossa joka kerta. Pressi kuitenkin puretaan. Pallo pelataan Duncanille, joka laittaa kellon käymään. Jankkan hyödyntää Charles Screenin. Hyvin on kuitenkin Miikka Luosmaa mukana tässä. Lehtoranta lähtee Hirvosta vastaan. Ville Kaunis tulee vielä estelemään. Ei auta. Joonas Lehtoranta kelloa vasteen 2 ja KTP on tullut 10 takaa. 2 yli. Joo, kyllä. Tämä oli KTP-jakso selvästi ja sai paljon onnistujia ja vielä sai Lehtorannankin tuossa lopussa peliin mukaan, että KTP on kyllä ratkaisuvoimaa, mutta ne oli vähän nyt tuossa ekalla 20:llä vähän jemmassa, mutta että, ja tietysti Duncan pitää nostaa esille, että hän pelasi hienon jakson. KTP:llä 1 pallon menetys 30 aikana. Kouvotkaan ei niitä nyt 4 enempää ottanut, mutta siellä on ruvettu oikeasti saatu se pää peliin. Joo, KTP puolusti hyvin, Kouvojen pallo ei enää kiertänyt niin hyvin. Kaunisto hävisi vähän kuvasta. Matsei 4 virhettä. Gibson ei oikeastaan päässyt koko pelissä tähän nyt kauhean hyvin mukaan. Että vähän niin kuin kaukoheittojoukkuehan Kouvot tänään on ollut. Kyllä vain. Siinä missä ensimmäisellä 20 11 yrittämästä 7 sisään, niin nyt on taululla 9 onnistumista 15 heitosta. Eli ei niitä, siis heittopaikatkaan ei ole enää samaa tasoa. Esimerkiksi se Matsenin kelloa vasten pussittava oli ihan 1/10. Joo, se oli 1/10. Tuossa oli oikeastaan vapaa heitto ainoa tässä. Seppälä sai tähän kolmosen tähän laitaan. Ja sekin tuli KTP Herrera hienosta blokista, pallo tuli käteen. Se on niinku semmoinen, jolle puolustus ei voinut mitään.
kyllä siellä jotain tapahtui KTP:n pukukopissa puoliajalla, että tuli aivan eri tavalla puolustava joukkue, mutta tota, niin tässä on nyt 30 minuuttia hoettu, että tämä peli ei ohi, niin tämähän on ihan ympäripyöreä juttu. Kyllä vain. Vähän samanlaista oli meininki viimeksi Steveco-areenalla, kun KTP kotiottelussaan kaatoi Kauhajoen Karhun. Ensimmäinen puolisko meni aivan kävellessä ja taululle saatiin vissiin 30 pinnaa, mutta sitten sen jälkeen rupesi levy soimaan ja KTP tuli rinnalle ja ohi. Joo, kyllähän tässä molemmilla joukkoilla niin paljon hyviä korintekijöitä, että tässä voi käydä miten vaan, että ei nämä ole niin kuin mitenkään yllättävää, että tämä ero tässä vaihtelee. Taito on niin paljon, että siinä oli palautus. Ja se vihelletään. Vahva aloitus Kouvolt. Joo, ne on semmosia niinku mikropoikajuttuja. Noi, et. KTV-viisikkona Lehtoranta, Herrera, Giles, Duncan ja Reed. Kouvolta parketilla Kaunisto, Seppälä, Hirvonen, Gonçalves ja Gibson. Duncan pallossa. Duncan löytää tilaa heitolleen. Vähän myöhässä tulee Hirvosen käsi eteen. Hyökkäyspallo päätyy Duncanin käsiin ja Thomas Gibson myöhässä eteen. Ja tästä tilanteesta Gibsonille virhe numero 2. Päätyräjällä jatketaan. Pallo jälleen Childsin kautta liikkeelle. KTP kannalta Childsin heitto ei enää tippunut, mutta tuli uusia ratkaisuja tähän kolmannelle neljännekselle. Giles. No niin, ja seuraava onkin Hela. Tämä oli varmaan kolmas vai neljäs peräkkäinen näistä kaukoheitoista, mitä Childs on laittanut ohi, vaikka muuten erittäin hyvän pelin pelannutkin. Tämä oli oikein sellaiset eväät, että kun ensin mollaa, kun heitto ei tipu ja miehelle tulee heittopaikka, niin sen olisi niinku kuulunut mennä. Kyllä. Niin kuin tässä oli juttu, niin Giles on hyvä kaukoheittaja. Hän on erittäin monipuolinen pelaaja. David Gonçalves kolmonen sisään ja yhden pisteen erolla mennään. Duncan vastaan Hirvonen. Pallo Lehtorannalle, mutta nyt karkaa syötty turhan pitkälle ja Kouvojen sisäänheitolla jatketaan. Tässä myhäilevä Jonni Soini heittää päivän yleisömäärän meikäläisen käpälään ja Kotkasta varmaan parisataa päätä tullut ja no ainakin parisataa. Tuossa päivää kun kaupungilla pyöri, niin yksi sun toinen sanoi, että on tulossa. Kuka pussikyydeillä ja kuka. Kyllä tää niinku kiinnostaa tää peli, että varmaan on loppuun myyty. Giles. Annatte tulla, kyllä on hyvä tasoinen korismatch. Herriera korin alla, Ville Kaunisto saa sen verran käpälää eteen, että heitto ei uppoa. Hyökkäyspäin levypallo Herriera käsiin ja tilanteesta Ville Kaunistolle virhe. Kauniston toinen, Kouvojen toinen, joukkueen virhe ja Herriera vapaa heitto viivalla. Herriera on itse asiassa sellainen pelaaja, että hän ei ole kauhean hyvä tuosta korinalta, hän ei kauheasti pallot vähän lipsua eikä saa palloa sisään, mutta vapaa heittää hän on yleensä hyvä. Niin kuin nyt tekin näet. Taas oli niitä palloja, että jotain kun sanoo, niin ei, sen jälkeen tulee näitä flippereitä. KTP on tuossa äskenkin nähtiin, että hän sähläs aika helpon korin tuosta alta. Giles on erittäin hyvä syöttää. Hän löytää usein Herreran, mutta Herreran viimeistelyprosentti, se olisi kyllä toivomisen varaa. Seppälä toisessa suunnassa. Pallo Kauniston käsi, mutta Herrera pakittaa häntä. Seppälän kolmonen ilmaan pitkänä. Hyökkäys levypallo Gibson. Gibson korjaa kohti voimalla. Ja uudestaan hyökkäys levypallossa Gibson. Pallo Kauniston käsi. Nyt on Ville ahtaalla. Ja neljäs hyökkäyspään levypallo. Vai kolmas hyökkäyspään levypallo Kouvo käsiin. Ja sieltä sitten hyökkääjän virhe Thomas Gibsonille. Täytyy sanoa kyllä. Hienoa taistelu on Gibsonilta. Että tota, ja korispelissä pitää näyttää vähän tunteitakin. Ja muuta, että tota, hän jää ehkä pikkasen tuossa palloon alhaalla, hän heittää suoraan tuohon Giles ja Herreran käsiin, mutta tota, kyllä laittaa kaikkensa peliin. Kiva katsoa Giles ja Gibsonin keskinäistä peliä, eikä mitään, aika rehdisti on väännetty. Ja jälleen mennään pitkään rehdisti, mutta sen jälkeen pilli soi ja Gibsonille tilanteesta virhe.
aikamoiset painit on koko ajan molemmissa päissä korin alla. On ne vaikeita, ja ne on varmasti tuomarillekin vaikeita. Ja oliko tota, no, Gibsonin neljäs virhe vai kolmas? Tai se tuli kaksi tuli peräkkäin. Hetkinen, kun meillä tilastot pikkuhiljaa päivittyy. Kyllä se neljäs oli. Se oli neljäs, se on matseilla on neljä, että tota... Kyllä ihan varma tulee olemaan, että viimeiset 7 minuuttia niin KTP pelaa palloa Korinalle. Myös Kyle Chilo Kouvolta parketille. Kouvolta viime perjantaina pyrintöä vastaan sama homma, että meillekin pitkä pätkä viimeistä 10 pelaamatta ja kahdella isolla miehellä kolmikosta Kaunisto, Matseen, Gibson 4 virhettä. Se luo haasteita. Viimeksi Miikka Luosmaa oli pyrintöä ja Damon Williamsia vastaan se mies, joka pystyi hommalle stopin laittamaan, mutta nyt on KTP niskan päällä. KTP:llä ei muuten yhtään joukkueen virhettä ja Kouvolalla virhettä oli täynnä. Joo, se on mielenkiintoista sinänsä, koska kyllä Kouvotkin on yrittänyt ihan aggressiivinen ja tuossa oli pallo allakin äsken aika paljon, mutta just kyllä Kouvot ehkä enemmän kaukoheittojoukkue tällä hetkellä on. Kovaa painia Matsenille ja Childsilla ja nyt Childs ottaa siitä taktisen virheen, kun Hirvonen meinaa lipsahtaa ohi. Joo, siinä Childs huomasi, että nopeus ei nyt riitä, että parempi pysäyttää tämä peli. Ei taida Childskaan olla tota virhevaikeuksissa. Niin. Childsin vasta toinen henkilökohtainen virhe. Jonas Lehtoranta penkin puolelle, hänen tilalleen Samuel Haanpää. Seppälä. Korinalle rullaa Matseen, pallo ilmaa ja pallo voimalla alaspäin. Nyt se onnistuu. Todella hieno ja viivytti tuota syöttöä tarpeeksi pitkään, että imi puolustajat itteensä kiinni. Ja nyt Korinalla Herrera ja Kaunisto voima ottavat yhteen ja Herreralle tästä tilanteesta virhe. Se on Herreran 4. henkilökohtainen. Niin kuin sanoin, niin toi paini on kyllä tuomareille tosi paha. Parempi olla sanomatta nyt, että mikä meni oikein ja mikä väärin, mutta tota, kyllä siellä on aika iso ukko nyt Korinalla. Herrera penkille, Markus Molenius tilalle. Kovasti tuntui Herrera ainakin olevan eri mieltä, että itse 4 virheellä olisi uskaltanut noin paljon juputtaa. Kahden pisteen erolla mennään. Kyle Chilo pallossa. Ville Kaunisto ei ota kolkkia. Pelaa Korinalle leikkaavalle Seppälälle. Hyökkäyslevypallo Matseenille. Matseen vastaa Molenius ja se oli Moleniuksen peli siinä. Se ei veikkaan, että se oli Duncanin virhe. Duncan kävi tuolta takaa läppäsemässä. Se oli Duncanin virhe. Aivan. Joo. Mutta tota... Oli hieno kuvio siinä, mutta tota noin, oliko se Seppälä, joka heitti leijapin ohi? Kyllä vain. Hyökkäyslevypallo kun jäi Matsenille ja häntä siis Darren Duncan rikkoi. Saa nähdä löytääkö Miropilov Chaisille huuliminuutteja tässä. Tässä nyt tää on niin tasasta ja muilla pitkillä on 4 virhettä, että voi olla aika rankka jakso Chaisille tää. No nyt pelataan niitä do or die pelejä. Eiköhän se yksi vaihde vielä pitäisi löytää jostain. Jatka korjaa kohti ja kaunis on passi Devon Childsille, joka viimeistelee. Kyllähän tämä niin kuin Duncan Childs on pelannut hyvän pelin tässä, vaikka Childsilla vähän on taukoheittoonkin mennyt ohi, niin erittäin hyvää peliä. Matseen 3 ilmaan eturautaa jää. Levypallossa Devon Childs, Ville Kaunistoa paremmalla paikalla ja ottaa pallon talteen. Reed sisään Moleniukselle. Molenius vielä Childsille, hienot postiliikkeet ja Ville Kaunistolle tilanteesta virhe. Childs vapaa heittoviivalla. Joo ja Kaunisto on aivan puhki. Aivan puhki tuossa puhaltelee, mutta ei uskalla Lehtonen ottaa Gibsonia kentälle. Ville Kaunistollekin jo 3. henkilökohtainen virhe. Tarkka heittopeli jatkuu vapaa heittoviivalta. Devon Childsilla ennen näitä heittoja vapareita oli 5 kappaletta yritettynä, 5 niitä oli mennyt sisään, äsken tuli 6. Tästä 7. ja peli on tasan.
Viisi viimeistä minuuttia. Kyllä, kyllä KTP:n kannalta varmaan yksi ihan ratkaiseva tekijä on Jaksak Zajc tämän pelin. Hän on ollut kyllä erittäin dominoiva tuo korin alla. Shallow. Pallo Kaunistolle, joka ottaa kovan kolmosen. Se menee Helana ohi. Levypallo kuitenkin Tuomas Hirvosen käsiin. Hirvoselta maa kautta pallo Mantsenille ja Manskarin tulee elämä. Joo, Hirvonen pelasti kaverinsa kyllä tuossa Helalta. Et erittäin hienosti. Siinä on hyvä esimerkki, että saat palkinnon, kun pelaat loppuun asti. Mantsen kovaa pelaa Chelseaa vastaan ja meneekö tämä Mantsenille vai Hirvoselle? Mantsenille. Siinä on Aleksander Mantsenin peli tämän päivän osalta. Joo, Mantsenille menee ja tota... No, tästä ei nähnyt tota, mutta... Mut Mantsen on pelannut hyvän pelin ja... Kyllä varmaan vaikuttaa, mutta toisaalta niin... Hyvä korinalus pelaa sieltä tuli tilallekin. Kyllä vain. Matseni päivän saldoksi jää 15 pistettä, 3 levypalloa ja 1 kori johtanut syöttö. Kyllä on Matsenin peli kiva katsoa, että kyllä on todellinen Suomikoriksen lupaus. Erittäin hieno, monipuolinen peli. Devon Childs, 7 onnistunutta pelaa KTP loppuun asti korin alla ja sitä palkitaan jatkuvasti ja ihan ansaitusti. Joo, kyllä selvästi KTP hakee Childsia. Jokainen hyökkäys, vaikka Childs ei itse heittäisikään, niin selvästi on puhuttu, että se pitää käydä siellä. Tai yritetään käyttää se ainakin Childsilla. Ja virhetili on karttunut sitä kautta kouluilla aika paljon, että... Mutta tää nyt on niin ympäripyöreä peli, ettei noita virheitäkään nyt enää niin paljon. Mikäs tossa on pelaillis 4 virheitä, jos kun muutaman minuutti aikaa, että... Kyllä vain. Gibson, pitkä kakkonen ilmaan. Rauta kilisee levypallon Lamarcus Reed. Reed lähtee ajamaan voimalla Hirvosta vastaan. Flopperi ilmaan. Ja vielä omalle levypallolle mies pääsee. Lopulta se päätyy kuitenkin koulu käsiin. Reed jää odottelemaan virhettä korin alle, sitä ei vihelletä. KTP-nelikko kuitenkin pysäyttää hyökkäyksen ja Reed ehtii takaisin pakkiin. Hirvonen Gibsonille. Pallo kiertoo Shailohille. Shailoh vastaa Duncan. Hyvin pysyy Duncan mukana. Oho. Ja nyt Childs. Pieni kontakti selkäpiihin ja lopulta pallo päätyi rajasta. Päätyi rajalle Kouoille. Vähän samanlainen tilanne oli meikäläisen silmään kuin äsken oli. Kun Hirvonen meni Childsin ohi, niin selkeä kontakti, työtö selkää, mutta tällä kertaa sitä ei vihelle. Jollain tavalla Shailoh on mielestäni ollut, kuitenkin ei ole esittänyt ihan parasta tänään. Vähän noin hyökkäykset on jäänyt puolitiehen ja sanotaan, että en ole niin kauheasti kouluen pelejä nähnyt, mutta paljon parempaa korista Shailohilta nähnyt usein mitä tänään. Duncan koria kohti, hyökkäyspäin levypallon Childs ja siellä... Kouot vähän arkailee torjuntaa menemisen kanssa ja KTP 2-pisteen johto. Saa nähdä pääseekö Ville Kaunistoon nämä peli, että hän on koko tällä tokalla jaksolla tehnyt 2 pistettä ja taisiko nekin olla vapaa heitoista. Ja äsken meni kolmonen helaksi, aika puhki näyttää olevan. Giles ja Gibson vastakkain. Gibson onnistuu kun kalastelemaan tästä virheen Gilesille. Joo, siinä ei Giles malttanut pitää käsiä ylhäällä, vaan hän lähti, mitä hän on tehnyt tässä usein, hän lähti läpsäsemään. Ja tuomari kun on ihan vieressä tossa, niin... Hirvonen penkille, Seppälä parketille. Duncan käy siellä ponttiksen neuvottamana ja Gibson siis vapaa heitto viivalla. Ensimmäinen pihalle. Iso ero on ollut kyllä vapaaheittotarkkuudessa. Kyllä vain. KTP 1 pisteen johdossa. Viimeiset 4 minuuttia kohta käyntiin. Markus Molenius palloa ylöspäin. Pallo Haanpäälle. Haanpää on säästellyt heittoa. Hän aloitti kolmosella tämän jakson, mutta nyt on vähän hiljaisempaa. Gibson ja Childs vastakkain, ja jälleen Childs puskee ohi Gibsonin, joka vähän joutuu arkailemaan sen 4 virheensä kanssa. Joo, kyllä eihän Gibson ole tässä pelissä pärjännyt alkuukaan Childsille, että tota... Korinalla Ville Kaunisto vapaana pyytää palloa, saa pallon, Molenius joutuu ottamaan vähän kevyesti tilanteen 4 virheensä kanssa, ja... Joo, ja jos sanotaan, että ei ole Gibson pärjännyt, niin nyt oli kyllä hieno syöttö ainakin, että...
Tuossa aika paljon on näitä neljän virheen kavereita, mutta en tiedä kuka nyt 3 minuuttia aikaa, niin kuka tuolla säästelee. Ei varmaan kenenkään ainakaan kannattaisi säästellä puolustuspäässä. Kovaa on väännetty tänään ja kovaa on ollut etenkin KTP-kannattien meteli tänään. Ryöpe Mäkelä, omat muistikuvat näistä Kymijoen tai Kymenlaakson derbyistä, minkälaisia sieltä löytyy? Ei, ihan kaikkia ei tarvitse varmaan kameralla kertoa. Mutta hauskoja pelejähän nämä oli ja aina melkein Kouvolassakin tupa täys ja kaiken näköistä hauskaa muistanpa, oliko 95, kun tuli ensimmäisen kerran, että sai olla 2 amerikkalaista ja Kouvot nousi just sarjaan silloin ja heillä oli, mitähän ne kaverit, Taylor ja Kiles olivat amerikkalaiset. Ensimmäinen harjoituspeli, niillä oli, heillä Kouvolla oli Taylor ja Kiles ja voitettiin se peli, että Kouvolt tippuu kyllä sarjasta, jos ne vaihdettiin jenkkejä. No ne ei vaihtanut jenkkejä ja voitti Suomen mestaruuden, että mut oli Taylorilla ja Kilesillä oli vähän niin kuin käynnistymisvaikeuksia, mutta ne on loistava kaksikko oli ja silloin Kouvot toi olla sydänmaa, vaikka kumppanit kääräs Suomen mestaruuden. Mutta hyviä hienoja pelejä ja karmeita muistoja on Mansikka-aholta, kun viimeisen sekunnilla hävittiin Suomen mestaruus Philip Jonesin 3 pinnan heittoon, joka lähti puolesta kentästä ja kaiken näköistä. Kyllä. Nyt keskitytään kuitenkin tämän päivän kuumaan kamppailuun, kun Daryl Duncan laittaa 3 ilmoille ja 3 pohjaan. Ero 4 pistettä. Se oli erittäin kova ratkaisu, erittäin kova pelimiehen ratkaisu, uskaltaa lähteä. Ja nyt sitten David Gonzalez ajaa pohjaa ja siellä Lemio taisi Chais läpätä. Ja siinä oli kyllä haan päältä hyvin löysä puolustus, että pääsi kyllä hyvin helposti ohi. Sinänsä, että ei olisi ollut hieno ajohan se oli kyllä. Chais heittää jälleen Gibsonia vastaan ja Chais jatkaa kovia otteita. Pinnoja tänään on... Hetkinen. No, onhan niitä kasassa. Gonzalez. Taitaa olla 25 on Chaisilla. Gonzalez laittaa LaMarcus Reedin nippuun ja pallon kuppiin. Joo, Gonzalez pitää nyt kouvoja mukana tässä pelissä, että... Nyt täytyy sanoa, että tuskin oli Mirapulon kauhean tyytyväinen, että Molenius lähti leikkimään takamiestä, että... Ja lopputuloskin oli mitä oli. 2.5 minuuttia kellossa jäljellä. KTP 2 pisteen johdossa. Gonzalez ja Reed jälleen vastakkain. Kovat ryhmittäytyy reunoille, antaa Gonzalezin tehdä omaa juttua ja Gibson saa läpättyä pallon vielä sieltä Moleniuksen käsistä, mutta David Gonzalezin kinttu on viivalla ja KTP päätyy raja. Joo, se on nyt kouvojen näköjä. Hyökkäyspää taktiikka on hyvin yksinkertainen, että muut pois ja Gonzalez pelaa 1-1 ja tehokkaasti on pelannutkin. Kyllä nyt pelataan ihan tämän pelin ratkaisuhyökkäyksiä. Leikkaanpa, että saisi sille sitä palloa pelata ja siellähän se on jo. Ja Thomas Gibson, sen pituinen se. Thomas Gibsonilla tänään jäi aika lailla piippuun. Tuloksena 6 pistettä, 8 levypalloa ja 5 virheillä ulos, kun kiistakumppani Devon Childs on pussittanut 25 pistettä. Joo, jos hallitsi Kaunisto ensimmäistä jaksoa, niin kyllä tämä toinen jakso on ollut Childsin nyt täysin. Kouvolta Tuomas Hirvonen on tuloillaan Gibsonin tilalle. Tässä vaiheessa Jyri Lehtonen ottaa kuitenkin aika lisän. Joo, Kouvolla on aika pieni viisikko sen jälkeen, että veikkaanpa, että ylhäältä puolustavat tämän viimeiset 2 minuuttia. Devon Childs tähän asti on jaksanut ihan loppuun asti painaa sitä. Vähän epäiltiin tuossa, mutta mies on tällä hetkellä viemässä satamajätkiä voittoon. Joo, hänhän on ollut aivan ylivoimainen ja monipuolinen ja myöskin se, mikä ei tuossa tilastossa näy, niin puolustanut Gibsonin täysin ulos tästä pelistä, että hänen pelihän tämä on ollut ja myöskin KTP on järkevästi sen tajunnut ja sitä palloa pelataan sinne sisään, niin jos ei hän heitä itse, niin hän häntä siellä kun tulee kouvolalaiset vähän auttamaan, niin sitten joku jää vapaaksi. Mutta ei tämä ole mikään yllätys, että Chais on ihan tämän koko sarjan parhaita pelaajia. Vääntämiseen on tarjonnut kuitenkin Alexander Herrera, joka alkuun oli vähän pihalla, mutta toisella puoliskolla, vaikkei se pisterivissä näy, niin etenkin puolustuspäässä mies on
ottanut paljon pois painetta Childsilta. Kyllä, erittäin, KTP on erittäin iso tuolla puolustuspäässä ja pakottanut Kouvot vaikeisiin ratkaisuihin ja oikeastaan pelkästään kaukoheittopeliin. Kouvolta parketille Kaunisto, Gonzalez, Seppälä, Hirvonen ja Shiloh. KTPltä Molenius, Reed, Hanpää, Duncan ja nyt kaksi vapaa heittoa heittävä Devon Childs. Childsilla vaparit edelleen 100%, kun nyt on 10. KTP yhteensä heittänyt 20 vaparia kuppiin 22. Siihen osa-alueeseen ainakin voi olla tyytyväinen. Kyllä, kyllä. Se on erittäin hyvin tärkeä osa korista, varsinkin kun KTP on saanut paljon vapaa-heittoja. Ville Kaunisto. Nyt pallo Ristoder Duncan. Ehtikö Hirvonen mukaan? Leijäppi epäonnistuu ja nyt ottaa Duncan sitten levypallotilanteessa virheen naama. Ja siinä niin kuin Duncanille kävi kaikki hyvät ja huonot asiat. Hieno Risto ja sitten oli mahdollisuus melkein ratkaista tämä peli. Leijäppi ohjaa virhe päällä, kaverit pääsee vapaa-heittoviivalle, että paljon tapahtui pari sekuntia. Kyllä. Meikäläisen statistiikan lapulta ei sen kummempia tilastoja Seppälän vapaa-heitoista löydy, kun tilastot on pelkästään Seppälän viidestä KU-riveissä pelaamasta pelistä ja niinä aikoinaan kaksi heittoa tullut, ne on mennyt molemmat kuppiin. Tässä tulee kaksi lisää ja edelleen jatketaan 100% KU-paidassa. Ero on 2 pistettä ja nyt Manskarilla on ääntä odotettavissa. KU ottaa tosiaan ylhäältä kiinni, pallo saadaan kuitenkin Duncanille. Aivan varmasti taas pelataan. Kova paini on nyt tällä hetkellä Kaunisto ja Childsin. Hanpää. Nyt hakee Hanpää heittoa selvästi. Ihan selvästi hakee heittoa. Hanpää. No passaa vielä Lamarcus Reedille. Reedin kolmonen ilmaan. Lyhyeksi jää Tuomas Hirvonen tässä tilanteessa. Kolmonen hyvä. Joo, hieno kori. Eikä voi laittaa Hirvosen piikkiä. Hirvonen oli hyvin edessä, mutta lyhyeksi jäi. Seppälä nostaa sinne Molenyksen ilmaan, askel sivuun, kolmannen kuitenkin rautaa, levypallo Shiloh. Sitten Hirvonen, ero 5 pisteessä, kun viimeinen minuutti lähtee kota käyntiin. Kaunisto, puolestaan Childsia ilmaan. Kouvo kierrättää pallon David Gonzalvesille, jonka kolmannen sivuun. Levypallo Kouvo käsi, Ville Kaunistolla, lyhyt kakkonen, se on suora. Kouvo jälleen ylhäältä kiinni, mutta pallo saadaan pelattua Samuel Hanpäälle. Joka laittaa kellon kulumaan. Tuomas Hirvonen hänen kimpussaan. No, nyt Darren Duncan. Nyt on erittäin tärkeä hyökkäys tämän pelin lopputuloksen kannalta. 3 pinnaa eroa ja siellä näyttäisi jäävän vielä molemmille tämän jälkeen yksi hyökkäys. Duncan saa pallon pelattua Childsille. Ja Kouvojan käsistä pallo menee yli. Tämä heittokello jää 2 sekuntia. Saa nähdä, ottaako Pontti Saika lisän jotain. Elämään suurempaa kuviota nyt varmaan suunnitellaan. Kyllä vain, aikalisen sieltä tulee. Ville Kaunisto on laitettu Childsin kimppuun ja molemmat tänään aika paljon ovat raataneet, mutta loppuun asti aika tasaväkisissä merkeissä mennään. Joo, ja täytyy sanoa, että tämä viimeinen hyökkäys oli kyllä erittäin kovaa painia, että varmaan on aika väsyneitä miehiä jo. Joo, mutta molemmat pelannut hienon pelin. Kolme pistettä on eroa ja KTP:llä hyökkäys päässä 2 sekuntia aikaa heitolle. Molemmilla joukkueilla joukkueen virheet täynnä. Kenelle palloa pelataan näillä sekunneilla? No en tietenkään tiedä, mutta tässä on 2 vaihtoehtoa, että nopeasti palloa mahdollisimman lähelle Saisille tai sitten aika usein KTP juoksee jonkun nopean heittokuvion myös Hanpäälle, että Hanpää pystyy ottamaan ton 3 pinnan heiton, hän on sen verran pitkä kaveri, että niin sanotusti naamaankin, että kyllä KTP 2 sekunnissa yleensä heiton saa aikaiseksi, mutta tässä on sellainen tilanne, että tästä jää vielä niin kuin molemmille tämän jälkeen yksi hyökkäys. Eli ala sitten tämä normaali loppuajan rikkominen kohta. Kyllä. Kuule, paha pallon menetys. Joo, näytti vielä, että olisi ollut suhtuot siinä tilaakin heittää, mutta ensin olisi pitänyt ottaa pallo kiinni ja sitten lähteä tekemään heittosuoritusta. Oli liikaa aikaa.
Reed ja Gonçalves jälleen tuttu taistelupari vastakkain. Paikka ei löydy. Hirvonen pallo kiertoo Seppälälle. Seppälä nostaa molen yksin ilmaan. Ajaa koria kohti ja ajaa leijapin pohjaa saakka. Joo, Kaunisto teki hyvin tollasen screenin tossa. Tässä kohtaa aika lisää KTP. Yhden pisteen peli. Mitä? Ei, kattelin tuota kelloa, 21 sekuntia on aikaa, että nyt on sitten tavallaan niin kuin aseet on kyllä KTP:llä, että mitä sitten tekee, että yrittääkö kouvot, luultavasti ensin yrittää riistoa vähän aikaa ja sitten rikkoa, että kauan ei ole sitä riiston mahdollisuutta. Kyllä, KTP tänään siis murhaava vapaaheitto viivalta, heittoja on ollut se 23 kappaletta, niistä 21 pussin pohjalle. Saman aikaan muualla maailmalla on saatu jo lopputuloksia. Seagulls voitti Cobrat 83-71. Kauhajoen Karhu voitti kotonaan Salon Vilppaan 76-70. Ja Nokialla vielä 11 sekuntia jäljellä, kun Nokia tappio asemassa 68-73 Pyrintöä vastaan. Ainakin KTP:lle tämänhetkiset tilanteet varmasti kelpaisivat. Kyllä varmasti kelpaa KTP:lle, mutta 21 sekuntia on koripallossa pitkä aika. Kyllä. KTP siis hyökkäys päässä sivurajalla. Niin kuin on puhuttu, niin KTP on erittäin hyvä vapaaheitto. Vapaaheittoporukka kyllä tuolla kentällä. Ja nyt uhkaa tulla pallomenetys, mutta pallo jää kun jääkin Markus Molenjoksen käsiin. Kiista pallo ja nuoli näyttää KTP:n suuntaan. Pallo kävi jo David Gonçalvesin jalassa, mutta siitä takaisin Markus Molenjoksen käsiin ja siitä selvittiin. Pallo Dankarille, Dankar Molenjokselle ja Molenjusta rikkoo Ilari Seppälä. Joo. Olisi mielenkiintoista tietää, oliko Lehtosen juuri käskenyt, että se rikottava pelaaja on Molenius, vai sattuko tämä tähän näin vaan. Että en tiedä yhtään, minkälainen vapaa heittää Molenius, mutta kovaa paikkaa joutuu ainakin. Ensimmäinen hyvä. Ero 2 pistettä. Myös hyvä. Kouvot tarvitsee 3 pistettä ja Jyri Lehtonen laittaa fläppitaulun käyttöön. Kouvot aika lisä. Joo, se oli hyvä vapaaheitto, peli jatkuu ja voi melkein sanoa, että jos KTP tämän voittaa, niin vapariviivalta tuli yksi isoimmista eroista. Kyllä. Mutta niin kuin äsken puhuttu, niin paljon voi tapahtua, että nyt antaako KTP Kouvojen yrittää, vaan rikkoako heti ja laittaa kaverin vapaaheittoviivalle, mikä on Ponttiksen valinta. Kyllä. Kouvot tänään vapaaheittoviivalla 19 kertaa, niistä 13 onnistumista. Ei siellä sen kummempia tilastonikkareita näy heittojen osalta. 3 pinnan prossa on laskenut kovasti. 45 on edelleenkin erittäin hyvä, mutta toisen jakson prosentit ei ole kauhean hyvät enää. KTP on tehnyt sen osalta Petri Rauksa ja heillä prosentit 50, 18 heittoa viivan takaa ja 9 onnistumista. Joo, kyllä on huikeita heittopeliä, että molempien 3 prosentit on ainakin kunnossa. KTP:ltä sisään Lehtoranta, Duncan, Giles, Reed ja Haanpää. Kouvot jatkaa samalla koosteella. Sieltä otettiin vähän nopeampia jalkoja Lehtorannan muodossa tuonne puolustuspäähän. Alle Ville Kaunistolle, että me jättää sen Chailohille. Vapaa 3 aukeaa. Takarauta kilahtaa. Ville Kaunisto hyökkäys päin levypallossa. Kaunisto pallo takaisin Chailohille. Chailo 3 ilmaa ja 3 pohjaa. 4 sekuntia jää kelloon. Eikö ole aika lisää? Ei tainnut ollut. Haanpää voittaa ottaa kelloa vasten, mutta pallo telineisiin ja nyt mennään jatkoajalle. Siellä Hirvonen kyselee, että on ilmeisesti hänen mielestä aikaa vielä, mutta keskustelu jatkuu. Siellä käy myös Seppälä antamassa samanlaisia kommentteja, näin myös David Gonçalves.
Jyri Lehtonen keskittyy kuitenkin David Gonçalvesin opastamiseen. Joo, kyllä se taitaa, onko siellä sitten jotain sekunnin rippeitä jäljellä. Täytyy sanoa kyllä KTP nukkui ton ensimmäisen sailoin kolmosen, että et kyllä pääsi aivan vapaasti. Toinen oli jo sit ahdistettu, mutta se nyt sitten sattui menemään. Kyle Shiloh on viimeisen kuukauden sisään juuri pelien ratkaisuhetkillä osoittanut kovaa asennetta puolustuspäässä ja tarkkaa heittoa hyökkäyspäässä. Kyllä siellä vielä peliä jatketaan. Nyt ei kukaan tunnu tietävän paljon täällä, mitä täällä tapahtuu, mutta ainakin meikäläinen on pihalla, kun tamppuu, niin naru tässä kohtaa, mutta ehkä siellä jonkunnäköinen heimoneuvoston kokous nyt kohta saa jonkun tuloksen aikaan. Nolla pilkku 8 sekuntia juuttaa aikaa olevan jäljellä kenttä kuuluttaa. No joo, ei siinä taida ehtii nyt oikein. Te ei ole pelkkä pupu, mikä hatusta löytyy, vaan ihan koko taikametsä, jos tästä kouvot jotenkin vielä heiton saa edes lähelle rengasta. Odottava on tunnelma. Mansikkaa on urheiluhallilla. Joo, ei taida nyt, kun kaikki ottelee vähän jatkoaikaa, ei taida kukaan nyt enää uskoa, että tästä jotain tapahtuisi. Gonçalves alkoi kantaa jo mainoksia, ei alkanutkaan. Se järkkäri hommat pelin jälkeen. Kyllä. No nyt alkaa mainokset olla hyviä. Kohta päästään peliin jatkamaan. Siellä Ponttis käy vielä keskustelua tuomariston kanssa. Jopa Kouvolan Sanomien tähtitoimittaja Juha Vesala näyttää hämmentyneelle. Se on jo paljon sanottu. Se on jo paljon, joo. No niin, vihdoinkin. Gonçalves. Palloa Seppälälle. Ja Seppälä Reedin käsi. No vielä päästiin levyyn saakka, mutta kello oli kyllä siinä kohtaa jo ummessa. 88-88. Kymenlaakson derby saa ansaitsemansa jatkoajan tässä kohtaa. Kyllä. Tämä on hyvin kaksijakoinen peli, että ensimmäinen jakso oli täysin Kouvolan, toinen oli KTP ja voitto oli tavallaan jo KTP:llä. No, voitto ja voitto. Ehkä pieni nukahus tuossa lopussa, mutta niin kuin äsken puhuttiin, niin tämän tason pelaajat, niin kyllä ne kolmen pinnan heiton saa sieltä ilmaan, kun se pitää laittaa. Että pienestä on kiinni. Tällaisia nämä koripallopelit on parhaimmillaan ja näitähän nyt katsoo jatkoajan mielellään. Kyllä. Onko mitään hyvää jatkoaika muistoa tähän kohtaan, Roope Mäkelä? Saa olla myös huonoja. No, onhan näitä pelattu. Ei muuta mitään tällaista yksittäistä hyvää juttua tähän. Yksi SM-finaali on ainakin Lahdessa hävitty jatkoajan jälkeen. Taittiin vielä vähän johtoakin, mutta sitten onneksi kotipeli voitettiin. Että sehän kääntyvää voitoksi saatiin vielä hyvät lipputulot siihen sitten kotipelissä, mutta ei missään nimessä tarkoituksella. Voitto olisi kyllä kelvannut, mutta kyllä. Mutta eihän tässä nyt enää, tämä lähtökohta on vaan se, että Kouvot lähtee aika pienellä viisikolla tuohon, että siellä on kuitenkin Gibson ja Matseen viien virheen takia penkillä, että kyllähän tämä vähän siihen varmaan menee, että KTP tukee palloa Chaisille sisään ja sitten Kouvot heittää vähän kauempaa. KTP:ltä parketille Lehtoranta,
Giles, Hanpää, Duncan ja Reed. Kouvojan penkillä vielä keskustellaan. Samannäköistä setää sinne on tulossa, kun sieltä äsken lähtikin. Eli herrat Kaunisto, Gonçalves, Seppälä, Chilo ja Hirvonen. No, Gonçalves otti selvästi enemmän roolia kuin varsinaisen, tai tuossa neljännen jakson lopussa, että hänelle haluttiin pelata noita 1-1 peliä ja hyvin hän pelasikin. Että Kouvothan teki kuitenkin 27 pistettä, että saivat hyökkäyspelin neljännellä kympillä taas uomiinsa. 5 minuutin jatkoaika lähtee käyntiin Kouvojen pallolla. Munkki Hirvosen käsiin. Joo, siinä on Duncan muutaman kerran vienyt sen munkin siitä. Chilo, joka äsken pelin jatkoajalle vei, vastassa Hanpää. Ja Chilolta pallon menetys siinä, kun crossoverilla koittaa Hanpään ohi päästä, mutta hyvin pitää postuurin Samuel Hanpää tässä kohtaa ja KTPn päätyraja. Joo, siinä oli. Ei ollut enää syötöt mielessä Chilolla. Duncan jää vähän jumiin. Nyt saadaan pallo Childsille. Ja siinä kohtaa, kun Ville Kaunisto on vaihdettu Darren Duncanille, niin siellä korinalla on tilaa Childsille, tai pentillä on tilaa Childsille, ja Childs 2 pistettä. Joo, ihan jäätävä peli. Tuo 29 pinnaa nyt kasassa, ja heittokin on löytynyt, ja kyllä on huikeita peliä pelaa. Ja Childs torjunnossa, kun Ville Kaunisto lähtee kolmoseen. Joo, Chilo on aivan sama paino, nyt ei lähtenytkään Hanpäätä vastaan. David Gonçalves vuorostaa kolmosessa, ja tämä kelpaa Lamarcus Reedin naamaa vasten. Huima suoritus, Reed oli erittäin hyvin edessä. Mutta on kyllä hieno porismatsi menossa. Giles, pallo Lehtorannalle. Lamarcus Reed. Taas on. Reed ja Gonçalves vastakkain. Gonçalves repii siinä paidasta ja siitä ei kahta sanaakaan. Ei. Siinä oli mielenkiintoinen tilanne. Reed kävi puhumassa, että pitäisi saada tahallinen virhe, ja meni 5 sekuntia ja tuli. Kyllä se melkein tuosta sieti antaakin. Sen verran selvästi oli. Joo, ihan muuta. Siinä kävi toinen tuomari ilmeisesti vähän vaan sanomassa, että näinhän se on, että virhehän pitää korjata, ei sen kummempi asia. Jälkimmäinen pussukkaan, tasan 91. Joonas Lehtorannalla tänään kasassa 2 pistettä. Mies nakutti viimeisen kympin aikana Karhua vastaan 11 pistettä, eli sieltäkin löytyy vielä lunastamatonta heittopotentiaalia. Nyt pallo kuitenkin Darren Duncanin käsissä. Reed. Charles pyytää palloa sisällä, kova paini Kauniston kanssa. Reed pääsee heitolle, heitto kuitenkin helana ohi. Siinä teki Kaunisto hurjan määrä. Hän on aivan puhki, tai nyt aivan puhki, mutta niin kuin näette, niin aika väsynyt. Teki todella kovan työn taas Chilesin kanssa, eikä saanut Chiles palloa tällä kertaa. Seppälä vaan kautta Kaunistolle. Leipi pieleen, hyökkäys liipapallo Kauniston käsiin, ja Kaunisto viimeistelee. Kova jätkä on kyllä. Molemmissa päissä jäätävä. Kaunisto niin kuin Chileskin. Hyvä tasosta korinaluspeliä. Darren Duncan vastaa Kaunisto. Palloa Lehtorannalle. Uudestaan Duncan. Myöhässä on Chilo. Duncan antaa miehen hypätä. Hyökkäysliipipallo kuitenkin Chilesille. Myöhässä tulee paikan päälle Chilo ja vapaa heittoviivalla Darren Duncan. Joo. Ja mistä se lähti Chilesin hyvästä pelistä toikin. Kyllä toi koko KTPn hyökkäys kulminoituu tällä hetkellä. Mistä tuli palloa levyn kautta tupaan lyömään, mutta sieltä Darren Duncan vielä tuli toiselle hyökkäyspään levypallolle ja nyt siitä maksetaan. Ero 1 piste. Jälkimmäinen kuitenkin ohi. Levypallo Ville Kaunisto. Nyt on mennyt KTP:llä muutama vaparikin ohi tässä. Vaikka on tietysti varmaan jo palkeissa vähän painaa. Ihan varmasti. Ei tässä ole enää paljon vaihdettu. Että vaihtamiset jäi tuohon alkujaksoon. Kansailu hakee jälleen kovaa ratkaisua. Pallo päätyy samoin Hanpään kädestä yli. No. Kaunisto taisteli siellä hyvin ja sai ton aikaiset.
Pallo on jälleen Kauniston kautta liikkeelle Seppälälle. Duncan hänen kimpussaan. Shiloh hyödyntää Kauniston screen. Kaunisto rullaa kulmaan. Kauniston kakkonen, se menee jo ihan helana. Pallo Shilohille, Shiloh viimeistelee levyn kautta. Kato, kato, nyt ei jaksa Kaunistoen. Tekisikö meillä mennä työntämään? Ei, tekisikö meillä mennä nostaa hattuut Saisille ja Kaunistolle. Aika rehdisti, kumpikaan ei mussuta eikä mitään, painii vaan. On kiva katsoa tuolla. Lehtoranta. Pallo sisään Childsille. Seppälä tuplaamaan. Nyt tuli Sepp. Ja nyt Ville Kaunisto sitten ottaa tästä tilanteesta virhe. Seppälä poistuu tuplauksesta ja pallo jää kuitenkin Childsin käsiin. Mies pääsi kääntymään ja Kaunisto pakotettu rikkomaan. Joo. Nyt ottaa Childs 30 pinnaa rikki. Tuossa sanoa vaan. Joo, Chaishan on viimeksi heittänyt vapaaheiton ohi minipojissa. Meikäläinen oli silloin kehdossa. Ja heti perään 2016. Mä ruopen niitä asioita, mitä ei sanota. Just tämän takia. Joo, kyllä. Kahden pisteen kotijoukkueen johdossa mennään, kun David Gonzalez ottaa kovaa kolmosta tässä kohtaa, kun heittopaikka aukeaa. Levypallo kuitenkin Darren Duncanin käsiin. Tämä lähtee juoksemaan Gonsalvesia vastaan, mutta Gonsalves hyvin pakittaa ja KTP pakotettu hitaaseen. Duncan jälleen korjaa kohti ja nyt riistossa Ville Kaunisto ja Devon Childs ottaa vähän takaa kiinni ja siitä Childsille virhe numero 4. Joo, jos toinen jatkoaika pelataan, niin on molemmilta pitkät miehet loppuun. Nyt on Ville Kaunisto jo pyrstöllään. Laittaa siellä kengän nauhaa kiinni. Onko tätä kokeneen pelaajan taktinen veto vai onko nauha auki? No en tiedä nyt tätä kohtaa, että onko taktinen vai ei, mutta niin totta kai. Kaikki keinot käytetään, että näinhän se koripallo menee. Voitosta molemmat joukkueet pelaa. Mutta en nyt nähnyt, että laittako nauhat tahallaan auki. No vähän vitsiä silmäkulmassa se heitettiinkin. Joo, näin, totta kai. Ja molemmat vaparit varmasti kuppuivat. Joo, molemmat oli 30 senttiä lyhyitä, mutta menivät silti koriin. Nyt on kyllä KTPn kannalta hyvin tärkeä hyökkäys. Nyt on muutama hyökkäys mennyt vähän puihin ja nyt tarvii korjaa kyllä. Jälleen tulee Seppälä heti tuplaamaan, kun pallo pelataan Childsille. No, nyt pallo ei ole tilaa kyllä. Kiertää Joonas Lehtorana kolmonen. Käy jo kupissa, mutta tulee ulos. Se oli hyvin pelattu hyökkäys, että näin pitää pelatakin, jos tulee tuplaus. Ja vapaa heittopaikka pitää käyttää, että sille ei voi mitään. Joonas on hyvä heittää, nyt ei mennyt. Täysin oikea ratkaisu. David Gonzalez antaa kellon kulua. Häntä puolustamassa on Marcus Reed. Kaunisto tulee screeniin. Apupuolustus Childs. Paikkaa ei aukea. Nyt on Childsilla. Aha. Gonzalez pitkältä viivan takaa, pallo takarautaan. Ville Kaunisto saa käpälän ensimmäisenä väliin, mutta pelaa pallon päädystä yli. Joo, Reed sulki sen verran hyvin, että hän ei saanut asemaa, joutui sieltä kurottamaan vaan. Se olisi ollut pelin ratkaisu heitto, jos olisi mennyt korin 7 pinnaa, olisi ollut ero. Duncan pallo kiertoo Lehtorannan kautta. Kulmasta kolmasta Reediltä lyhyeksi jää levypallosta Shiloh. Siinä oli KTP:llä 2 samanlaista vapaata heittoa kulmasta. Molemmat piti ottaa, mutta toisaalta KTP ei ole saanut mitä haluaisi. Eli saisi sille ratkaisua siihen, että tämä kouluen tuplaus on tehonnut siihen. Gonzalez käyttää jälleen kelloa. Duncan hänen kimpussaan. Gonzalez painaa eteenpäin, löytää heittopaikan. Lyhyeksi jää! KTP:llä vielä toivoa, kun kellossa 7 sekuntia. Duncan vastaan Gonzalez. Duncan korjaa kohti leijäpiä lyhyeksi. Ville Kaunisto levypallossa. Ja kotijoukkueelle menee tämä peli. Olihan kolmevarttinen. Olihan vääntö. Täytyy sanoa, että hieno koripallopeli. Mulla on KTP:n huppari päällä. Toista joukkuetta olisi toivonut voittajaksi, mutta jos 1500 ihmistä käy, niin nämä ihmiset varmaan ainakin tulee uudestaan. Että oli hyvä peli ja dramatiikkaa ja hienoja yksilösuorituksia ja tätähän koris on parhaimmillaan. Että
kaksi hyvää joukkuetta. Ei, ei uskoisi, että kun katsoo tämän päivän KTPtä, että sarjasijoitus on 9. Että harmi, että se alkukausi meni niin heikosti, mutta hyvin pelaa KTP tällä hetkellä. Kouvot on erittäin hyvä joukkue. Todella hyvä joukkue. Olisi voinut olla tietysti erilainen peli, mikäli Sefton Barrett olisi ollut KTP:n kokoonpanossa Herreran tilalla, mutta toisaalta oli sieltä kouvoltakin PJ Richardson pois kosteesta. Niillä mennään mitä on. Niillä mennään mitä on, ja, joo, ja on molemmilla joukkoilla on 5 amerikkalaista maassa, että on, on mistä valita. Että se on tätä nykypäivän korista, siitä voi olla sitten montaa mieltä, mutta näin on. Kouvojen Malik Story ei tänään tainnut ensimmäisen puolikkaan jälkeen minuutteja kerätä laisinkaan. Ei, 4 minuuttia jäi. Muuten ihan hyvin pystyy Kouvot rotaatiotaan käyttämään, kunnes isoilla miehillä virheet täynnä. Ja Ville Kaunistolta jatkoaika, no, maajoukkuetasoa. Maajoukkuetasoa, siis ilman muuta maajoukkuetasoa. Kauniston monipuolisuus on huikeeta, ja Gonzalez Silo. Silloin kun peli ratkaistiin, niin piristyivät myöskin, että jos Sailoi vei joukkueen jatkoajalla. Ja KTP:llä Saishan oli aivan ylivoimainen. Duncan pelasi hyvän pelin, Reed pelasi hyvän pelin. Et myöskin Molenius onnistui. Et paljon onnistui hyökkäyspäässä, niin kun näkee, paljon tehtiin pisteitä. Kyllä vain. Seuraava kerran joukkueet pelaavat siis lauantaina, kun runkosarja laitetaan nippuun. Tampereella Pyrintö KTP kello 16.30. Kouvot puolestaan matkustaa Salohalliin Vilppaan vieraaksi. Ottelu alkaa myös samaan aikaan. Kaikille koripallon ystäville toivotan puolestani hyvää iltaa. Olen jatkossakin, tulen aina olemaan Simo Pyöri, ja kommentaattorina tänään oli Roope Mäkelä. Iso kiitos, Roope. Kiitos. Turvallista ja rauhallista kotimatkalla ja viihtyisää keskiviikkoina jatkoa.